Tervehdys arvoisat katsojat ja mukavaa keskiviikko alkuiltaa. Katsotaan vielä, että nämä asetukset on kohdillaan. Morjesta vaan. Katsotaan tuosta vielä, että asetukset on kohdillaan, niin pääsemme höpöttelemään. Joo, kyllä ne näyttäisi olevan kaikki ok. Hyvää iltaa vaan ja terveisiä vaan Kerppenille. Runnarido. Joo, Kerppenille sinne Argentiina. Joo, Espanja vei ton eilisen pelin ja vakuuttavasti. Mutta hei, mähän sitä vouhotin koko ajan Espanjasta, koska Espanja on pelannut nyt hyvin ja päästänyt vain yhden maalin, niin olihan se selvä, että tuommoiset harrastelee ja joukkueet ei pärjää. Mutta täällä oli kuitenkin 50-50 suurin piirtein äänestys ja kääntyykö lopussa vielä Espanjan puoleen, niin kyllä moni muukin sen tiesi tai arvasi. Espanjahan sen vie. Ja erittäin hyvin saattaa kyllä hävettää Ranskan pelin totaalinen epäonnistuminen. Mutta näitkö miten hyvin Espanja pelasi? Eli siitä oli vaikea tehdä maaleja. Espanja oli valmistautunut tuohon Ranska-peliin, ehkä paremmin kuin Ranska. Ranskalla oli liian helppoja vastuksia, ne lähti vähän napit levällä ja sitten tuli Espanja, mikä on hankala vastustaja, niin näin siinä kävi. Mites Katja, oletko toipunut jo Ranskan tappiosta ja mielen pahoittamisesta? Katja on varmaan potkinut seiniä koko päivä. Mutta tämmöistä se peli on. Mulla on tässä juomana muuten tätä Freccia Latte. Nämä on kyllä hyviä. Mä voin sanoa vaan, että nämä on hyviä. Espanja pelasi hyvin, Ranska pelasi huonosti, kaukana omasta tasostaan. Niin, no joo, no voi se noinkin olla. Kyllä, ei se huonosti se pelasi kyllä joo. Espanja pelasi hyvin. Mutta mä kerron kohta tämän illan voittajan. Onko Katja valmiina kuuntelemaan ja Kerppeni? Ja miksei erittäin hyvin sanottu. Saa nähdä, oletteko tänään eri mieltä vai samaa mieltä. Tai mitä mieltä olettekin. Kerppenestä oli vakuuttava pallohäntä koko pelinä, ei päässyt Ranska läpi ajoin. Ei. Ja sitten se ensimmäinen rankkari vielä, kun se potkasi sitä Jamalia jalkaan, niin se oli kyllä, siinä oli tuhontie alkoi siitä. Ranska joutui tappiolle alussa. Ja mä sanoin, että jos Ranska joutuu tappiolle alussa, niin on vaikeuksia. Näin siinä kävi. Katja sanoi, että ei tuntunut missään. Kyllä siellä on Katja kisonut kyllä niin helvetin. Joo, Digne mokasi siinä alussa ja antoi sen mahdollisuuden, että Espanja meni johtoon. Sitten oli vaikea tie Ranskalla. Ja olihan se Espanjan toinen maali ihan hienosti tehty. Porro vetäsi, että morkoonit soi, niin se oli kyllä hyvä maali. Kerppeni sanoi, että Katja, älä nyt paljasta epävarmuutta. Totta kai me voitamme tänään. Kohta mä kerron, kuka voittaa tänään. Katsotaan nyt, että mitä mieltä te olette. Se ei liity oikeastaan siihen, mitä mieltä te olette, koska mulla on oma päätös jo tehty aikaisemmin tässä. Olen syvällisesti harkinnut vastauksen. Mutta siinä oli kyllä lähellä, että Espanja mennyt 3-0 johtoonkin, että ei ollut kaukana sekä hyvin pienestäkin. Espanja oli sama, siis Ranskalla oli sama ongelma kuin Portugalilla, että ne oli vähän liikaa Ranska se Mbappen varas kuitenkin. Vaikka siellä oli niin kuin muutakin hyviä pelaajia, mutta se oli liikaa sen pelaajan varas. Ja samahan kävi Portugalille sudenkuoppa. Espanja on paljon tasaisempi ryhmä, niin se on se vahvuus kyllä.
Espanja löytyy sinne pelaajia, ja niillä on varaa jopa Merinoa pitää vaihdossa, että se on niin kuin aikamoista. No sehän on vaihdosta tullut ja tehnyt pari kertaa maalin, mutta miettikää sitä, että mikä joukkueessa Merinokin jätetään penkille ja otetaan vain tarvittaessa. Kerppensä, tiedän kyllä mitä sarjaa katsot, joten valinta ei liene yllätys. Erittäin vaikea arvata, että arvioijat toivovat Englannin voittaa, koska Messi. No joo, voihan me teille paljastua. Tänään jalkapalloottelun voittaa Englanti. Onko kukaan mun kanssa samaa mieltä? Katja ei varmasti ole Kerppeniön joku, eikä erittäin hyvin sanottu, kun nämä on näitä Messi-faneja, mutta Englanti voittaa tänään. Taksan mielestä Jamal on hyvä näyttelijä. Kyllähän se potkasi sitä selkeästi se Digne jalkaa, ei siinä kyllä mitään epäselvää ollut. Kyllähän tuommoinen tuntuu, kun vetäsee jotain jalkaan täysillä kengällä. Se Digne varmaan yritti kuitenkin palloa, mutta se potkasi sitä pelaajaa, niin kyllähän se oli niin selvä tapaus, että eikä siitä ole kukaan jälkikäteen vissiin rutissutkaan. Erittäin hyvin sanotte, että yllätys. Mitäs te sanotte muuten, kun mä eilen vouhotin että Espanja voittaa, se lähetyskin oli Espanjan voittoa odotellessa. Niin te olitte hyvin eri mieltä siitä. Mitäs jos tänään tai kun Englanti voittaa, niin mitä te sitten sanotte? Onko sitten mieli pahoitettu jo? Joo, mä uskon, että Englanti voi olla tiukka peli kyllä, mutta tuo Messihän on pihalla tänään, että ei siis Messin varaa ei kannata nyt laskea. Kerppenimies Laminaatti Jamal pelasi ihan hyvin mun mielestä. Kyllä monet muutkin pelas, että ja Espanjan maalivahti ihan rautaa Simoni, sehän on pirun hyvä. Erittäin hyvin, että sulla kävi tuuri tietämyksestä, ei tietoa. Mitäs muuten tuolla pelissä sun sijoitus erittäin hyvin? Sähän kilpailit jo Ari Korvan kanssa sieltä 13. Onko siinä kyse tuurista vai tietämyksestä? Katse sanoi, että Iltaläpyskässä oli tänä uutinen, että Perussa on nimetty jo monia vauvoja Haalandiksi. Voi hitto. Mutta kyllähän tuo Haalandi on tähti, ja mä sitä yhtään en väheksy, että Haalandi on kyllä tähti. Nuori. Onko se Haalandi vasta 23-vuotias? Eli miettii, en mä osannut 23-vuotiaana vielä sitten ole kengän nauhojakaan itse, jos siihen vertaa. Erittäin hyvin huonosta tuurista hänen osaltaan. Sä oot jo menettänyt pelistä täällä Fantasussa. Eli kun katsoo tätä sarjataulukkoa, niin mulla on siellä 8 edessä on tämä AC Joulu. 3 pistettä vaan ero, niin pääsisi 7. Saksalla on vähän enemmän matkaa, 20 pistettä. Eetu on perkele päässyt noin karkuun. No saman verran nyt on otettu pisteitä, mutta erittäin hyvin sanottu siellä 12. Ari Korva siellä 13 edelleen. Mulla on muuten tässä FIBA World Cupissa, niin mullahan on siis tässä pelissä, niin mulla on Messi kapteenina. Olette sitten huomannut tämän? Eli kun tämä on vähän eri peli, niin tässä pitää saada pisteitä, niin sen takia täällä on Messi kärjessä mulla. Ja sitten Englannin porukka on niin vaihtopelaajina. Näitä ei pysty kyllä vaihtaa kesken. Ei pysty vaihtaa niin.
ei nyt vaihdeta. Ei vaihdeta mitään. Olisi pystynyt vaihtamaan Argentiinan pelaajaa, mutta emme viitsi. 25-vuotias Hollandia. Katja huomasi, joo. Kerppäset, kyllähän sinä tosiasiat tiedät ja tunnet lajin. Ei se siitä johdu, toi Messin valinta. Se johtuu siitä, että mulla se oli se pelaaja, minkä mä otin silloin aikaisemmin, niin, niin ei ollut varaa vaihtaa sitä muuhun. Niin sen takia se on laitettava kapteeniksi, koska mulla on aika huonot tällä hetkellä hyökkäät, kun se Ronaldo tippui pois. Kaatessa pitää vielä itsekin vaihtopelaaja laittaa kentään ranskalaiset pois sieltä, mitä sai vain 0, 1 ja 2 pistettä. Joo, mulla muuten Katja nyt, mä katsoin yhden asian tässä. Erittäin hyvin sanottu, nyt korvat hörölle. Mä katsoin tätä Katjan joukkuetta, niin jumalauta silloin on ollut enemmän espanjalaisia kuin ranskalaisia joukkueessa. Eli miten tämän voi selittää? Eli Katja uskoi Ranskan joukkueeseen ja siellä oli joukkueessa enemmän espanjalaisia kuin ranskalaisia. Katsotaan täältä, eli Katjalla oli Kubarsi, Cucurella, Jamal, Baena ja Outsebali, eli 1, 2, 3, 5 espanjalaista ja ranskalaisia oli vain 4. Eli Digne, Kounke, Dembele ja Mbappé. Eli siis Katjalla oli enemmän espanjalaisia joukkueessa kuin ranskalaisia. Jumalauta. Katjalla kyllä Messi pärjää ja siellä vetää rankkareita. Erittäin hyvin sanot, Katja on kierro kuin korkkiruu. Niin on. Jumalauta, se täällä hehkutti Ranskaa ja siellä oli kuitenkin joukkueessa enemmän espanjalaisia. Jumalauta. Mutta tuo FIFA-pelissähän ei voi mennä oman maun mukaan. Mutta ei ole Katjalla Messi kapteenina. Kukas Katjalla oli? Gubarsi, espanjalainen puolustaja oli kapteenina. Tämä nyt oli outo juttu. Kerppäistä Espanja sopii Argentiinan paremmin finaaliin kuin Ranska, mutta ei se Argentiina mene finaaliin. Englanti menee. Nyt on legendaarinen ottelu, kun Espanja vastaan Englanti loppuottelussa ja sitten tekee tiukkaa, miettii voittajaa. Sitten se ei olekaan enää niin yksinkertaista. Tällä hetkellä se on vielä helppoa, mutta jos Englanti menee jatkoon tai kun menee, niin sitten on vaikeaa. Katja vaihtaa vielä Messin kapteen, mutta se ei vaikuta tän illan peliin, Katja. Se on vasta seuraavaa. Ja silloinhan Messi ei ole enää mukana. Sori vaan, Katja. Vaikuttaa tän illan? Ei vaikuta. Että se millään pysty sitä vaihtamaan kesken Sä menetät siinä sitten noin 14 pistettä, jossa Messin vaihdat. Katsotaan, tekeekö Katja näin vai huijaako se meitä? Mitäs meinaat erittäin hyvin sanoa? Vedättääkö Katja meitä nyt? Kerppäiset argentinalaiset syövät nappissa ennen kuin häviävät Englannille. Erittäin hyvin, että yritin kanssa tänään vaihtaa Messin kapteeni, mutta ei onnistu. Mites Katja siinä onnistuu sitten? Joo, ja erittäin hyvin meinasi, että minä tiedän noista säännöt. Mä en tiedä noista yhtään mitään. Jos Katja pystyy tuommoisia toimenpiteitä tekemään, enkä minä pysty, niin jotain tässä nyt on mennyt tehty väärin kyllä. Mutta siinähän se menettäisi sitten 14 pistettä. Mulla esimerkiksi yritin vaihtoon, niin mä voin ainoastaan vaihtaa Messin pois ja pistää jonkun toisen englantilaisen tilalle. En mä nyt semmoista mene tekemään. En tiedä, miksi mulla tekee noin sitten. No.
Joo, outo on, että en tiedä mikä tässä sitten on. Siinä on jotkut säännöt, mä en ole lukenut niitä edes. Onko sä lukenut jo erittäin hyvin sanottu? Mutta jos mä katson tässä, niin Katjalla jo Kuparsi on ollut kapteeni, niin miten se voisi Messin vaihtaa kapteeniksi? En tiedä kyllä. Katsotaan sitten, esimerkiksi jos mä yrittäisin vaihtaa, joo pystyy tässä vaihtamaan näköjään, mä pystyisin vaihtamaan kentällä olijoista. Eli Lisandro Martinez, voisin pistää sen kapteeniksi, mutta mitä sitten? Joo, sitten jos mä otan vaihtoa, mä pystyn vaan tuon Martinezin ottaa kentältä. Henderson näköjään loukkaantunut, jaa. Pitäisikö tehdä riskivaihto tähän loppuun? Kyllä mä voisin Joo, mä tein vaihdoin nyt. Mä vaihdoin englantilaisen puolustajan tonne, kun mä uskon, että Englanti pärjää tänään kovalla puolustuspelillä. Nyt voi olla kyllä, että oli virhe, mutta virheiden väärähän on vakio. Joo, tässä tehtiin, kyllä Katja oli oikein, pystyy tekemään vaihtoja tässä lopussa. Mutta ne täytyy olla semmoisia, jotka on sitten tulevissa peleissä. Mutta mä en tiedä, pystyykö se sitten mennyttä vaihtamaan, mä en sitä en tiedä. Ai näyttää vähän ruutunäkymä, millainen se on. En mä pysty tällä, kun mulla on tämä normi live, niin ei pysty tässä näyttämään. YouTube live ei ole nyt ei ole StreamYardi käytössä. Mutta mä voisin aamulla tehdä sitten Pohjanmaa-kanavalla taas videon, niin mä voin siellä vilauttaa ai perkele, en mä voikaan, kun no erittäin hyvin sanottu, en mua saa kiinni, vaikka mä en tekisi mitään vaihtoja enää, mutta erittäin hyvin, nyt sai vaihdettua, mutta Messiä en saanut kapteeniksi, joka oli varakapteeni. Mutta kannattiko vaihtaa? Se on sitten toinen asia. Mäkin joudun seuraavan peliin vaihtaa kyllä aika paljon noin Ranskan pelaajat. Helvetti. Onneksi mä otin nyt englantilaisia kentälle, niin ei tarvi niitä sitten vaihella. Mutta miten siinä Katjalla muuten? Sillä oli aika monta argentinalaista tuolla, oliko se näin? Ja siitä kyllä pisteitä sitten lähtee. Mä en usko, että Argentina jatkaa, kun Englanti sen voittaa, mutta ei siellä ole, kun onhan siellä. Messi, Otamendi, McAllister. Katja on varautunut näköjään. Ihme, että se ei ottanut Bellinghamia kentälle. Englannin paras pelaaja. Nyt katsotaan sitten erittäin hyvin sanottu, mitä. Sulla on Messi kapteenina, hei. Sulla on Messi siellä kapteenina ja on sulla aika hyvin argentinalaisia, mutta Medina, Fernandes, McAllister, Lauranto, Martinez ja Messi. Jumalauta. Gordonit olit Englantiin ja Konsan.
Onhan sulla hyvä joukkue, mutta et se mua kyllä kiinni saa, valitettavasti. Tai en tiedä, onko se valitettavaa mun puolelta ainakaan. Koska meillähän on eroa niinkin paljon kuin 41 pistettä, niin ei siinä auta ja Messi kapteenina. Mulla on meinaa myöskin Messi kapteenina, että siinä sä sanot, että se on plus minus nolla silloin. Mutta oletko varma, että mä olen käyttänyt kaikki valttikortit? Katja osaa kyllä hyvin pelaa tätä, on se pakko myöntää. Se on kyllä hyvä pelaaja. Web-hotellimies on viimeisenä 4 pistettä Tuuri Seppo. Web-hotellimies on kyllä hyytynyt. Alussa oli johdossa, mutta se on hyytynyt kyllä. No nythän sä sait erittäin hyvin sanottu periaatteessa vinkin, että voit tässä hetkessä vaihtaa vielä kapteeniksi. Eikö tämä ollut nyt jo aika hyvä vinkki? Mä en ole itsekään tehnyt tuota viime hetken kapteenivaihdossa. Olisi pitänyt aikaisemmissa peleissä tehdä. Se oli kyllä virhe. Että Premier Fantasy Liigassa ei tuommoista ole, mutta tämä onkin eri peli niin siinä mielessä. Mutta joo, mä lähden siis siitä, että Englanti voittaa tänään ja todennäköisesti voi olla aika tiukka peli. Ja mä en ole mikään niin kanesuosikki sinänsä, mutta mä jotenkin ajattelisin nyt, että Argentiina on liian kovat paineet. Eli ei se Messi sillä tavalla hiihtele sieltä englantilaisten läpi kuin jossain muissa peleissä. Tuossa on vaan pieni pelko, että Englanti ottaa punaisen kortin puolustuksessa. Sitä mä vähän pelkään, mutta erittäin hyvin sanottu. Tiesin mä tämän kapteenin vaihtohomma, josta on ennenkin tehty. En vain tiedä, miksei mennä onnistua vaihto äsken. Katja sanoi, että onko maksimum kapteen käytetty. Mulla se on käytössä, niin se vaihtaa automakin kapteenisen, kuka saa eniten pisteitä. Täh? En mä ole tuommoistakaan tiennyt. Ei mulla ole kyllä mitään pelikortteja täällä käytössä. Kaikki on käytetty. Myönnetään se. Eikö hetkinen, mun täytyy katsoakin My Team. Jaa. Mitäs mieltä olet erittäin hyvin sanottu siitä, että mulla on käytössä viimeiselle kierrokselle villikortti. Eli Katja, muistatko, kun sä oot mulle marissut, kun mä oon Premier Fantasys käyttänyt kaikki kortit heti alussa, niin nyt mulla on huomista seuraavalle viimeiselle pelille, niin mulla on vielä wildkortti käytössä. Onko uskomaton juttu? Kerppensä tarkentetaan näitä tottunut voittamaan ja Englanti aina häviämään, mutta välillä pelikortit vaihtuu, hei Kerppeni. Erittäin onko se booster? Ei oo. Se on maksimum kaptaan nimellä. Katset, oho, ne on se kyllä uskomaton. Eikö se oo? Ja Premier Fantasy, mä oon tuhlannut kaikki kortit heti alkukierroksilla ja nyt olen säästeliäs käyttänyt. Viimeiseen kierrokseen mulla on tuo Wild-kortti, että mä voin koko joukkueen vaihtaa. Mitäs erittäin hyvin sanot tästä taktiikasta? Katja, nyt sä et voinut tehdä samoja virheitä kuin ennen kuin tämä onkin eri peli. Ei, kyllä siis samat asiat on ollut mutta mä mietin Mä mietin tänne tämmöiselle kierrokselle toi wildkortti. Se oli ihan taktinen veto. Kyllä mä sen ajattelin, että kun se viimeisessä kierroksessa täytyy tosiaan tehdä se joukkue niin kuin ilmaiseksi uusiksi. Erittäin hyvä, että on mullakin yksi boosteri käyttämättä. Mikä boosteri sulla on käyttämättä?
Onhan toi aika, onko Katjalla muuten villikortti viimeiselle kierrokselle? Erittäin hyvä, että ei kerro. No ei se tässä vaiheessa haittaa mitään, kun se näkyy kuitenkin sitten kierroksen jälkeen. Mitä merkitys sillä on, kertoo tai ei? Mähän esimerkiksi kertoin, että seuraavalla kierroksella mulla on tuo viltkortti, että mä vaihdan koko joukkueen, niin sen mä kyllä kerroin, ei siinä sen kummallisempaa. Tiedät sen, että se ei tiedä hyvää kyllä vastustajille, vaikka mulla on nyt huonossa paikkaa, ei siinä ole kuin yksi henkilö, mikä on ohitettavissa siinä, mutta Jättikö Katja viltkortin viimeiselle kierrokselle? Erittäin hyvä, että pidetään hullua jännityksiä. Katja sanoi, että ei ole tämän jälkeen mitään käytössä. Okei, sä oot tuhlannut kaikki. Jumalauta Katja, miten tää on voinut maailma kääntyä? Ennen oli niin, että mä tuhlasin alussa ja Katja säästi. Ja nyt Katja on törsännyt kaikki ekstrat ja mulla on vielä käytössä yksi. Joo, ei sillä ole mitään merkitystä sinänsä, erittäin hyvin sanottu, kun mulla on viimeiselle kierrokselle se villikortti, niin mä vaihdan koko joukkueen. Sitten se on vain englantilaisia ja espanjalaisia joukkueessa. Vaikea sitten sanoa, kumpi voittaa mestaruuden, Espanja vai Englanti, että se on eri peli taas täysin. Mutta jos se niin vaihda joukkueen, niin kyllä mä sen Merino-villan laitan mukaan sinne varmuuden vuoksi kuitenkin. Arsenalin pelaaja ja aika hyvä pelaaja on. Erittäin hyvin oli tuo Gordonin mukaan, mutta Gordoni ottaa keltaisen kortin, kai sä sen tiedät. Erittäin hyvin sanoi, että eihän Englanti pääse mestaruudesta pelaamaan. Kyllä se pääsee, kun se voittaa tänään Argentiinan. Mutta tämä on semmoinen juttu, että sen voi sanoa sen, mutta ei se muutu, vaikka me 100 vuotta tässä jauhetaan. Sun mielestä Argentiina ja mun mielestä Englanti, niin sehän näkee sitten tänään. Sama tilanne kuin oli tämä Espanja ja Ranska, että mähän olin hyvin varma Espanjan voitosta ja kyllä se vaan Espanja voitti. Unissasi. Niinhän se oli eilenkin, eikö se ollut unissa tuo Espanjan voitto, mutta miten se sitten korreloitukin? Miten siinä sitten kävikään? Siinä ei oikeastaan, mun mielestä hyvä peli oli sinänsä toi Espanjan ja Ranskan peli, niin ei ollut kauheat jälkipyykkiä. Tuomari toimi aika hyvin ja pelaajat pelas. No ranskalaiset kyllä potki jaloille, kuten mä sanoinkin, että ne rupeaa pelaamaan, jos ne häviää niin likaisesti. Ja no se periaatteessa se rankkarikin tuli siitä, että potkittiin jaloille. Katso, oletko ottanut huomioon, että ensi kierroksella vapaita vaihtoja voi muutenkin olla paljon, tällä kierroksella oli 5. Mutta eihän se muuta sitä tilannetta, jos on Wild-kortti, niin mähän saan kaikki vaihtaa. Eli sehän ei vaikuta, mulle ei vaikuta mitään se kyllä. Ja saa nähdä, mitä on viimeiselle kierrokselle. Ei se takaa, että siellä on mitään vaihdettavaa. Että olisikin tuo peli niin ilkeä, että se ei ole mitään vaihtoa tehdä viimeiselle kierrokselle. Katja joutuisi pelaamaan Ranskan joukkueella. Niin ja sitten erittäin hyvin sanottu Argentiinan joukkueella. Mutta joo, periaatteessa tämä FIFA World Cup Fantasy, niin tämä olisi pitänyt niinku 1 vuosi aikaisemmin pelata tätä, että tietäisi kuvioita, niin nyt mä tekisin eri strategian tässä. Kerppeni sanoi, että on Ranska itkenyt tuomarista aamusta asti, niin kuin eilen ennusti. Onko näin? Mitäs ne sitten tuomari mun mielestä oli kyllä ihan niin kuin hyvin tuomitsi, että en mä ainakaan nähnyt siinä mitään suurempia murheita.
Eli rajamieskin liputti sen Jamalin paitsion ihan. Sekin oli vähän kiikun kaaku, että oliko se paitsio. Mutta mitäs ne on itkenyt sitten? Onhan toi naurettavaa, että jalkapallo pelata, jompikumpi aina voittaa, sit vastapuoli haukkuu tuomariin, niin on kyllä outoa touhu. Aikuisia ihmisiä kuitenkin. Miettikää tänään, kun Englanti voittaa Argentiina, mikä itku on sitten Argentiinassa, että tuomari väärin ja kaikki oli väärin ja pallokin oli oikein. Kyllä argentinalaiset osaa myös sen itkemisen. Englantilaisethan ei toki tarvitse itkeä tänään, mutta onko kukaan katsonut muuten kukaan tuomarina tuossa Argentiina-Englanti-pelissä? Onko kukaan seurannut, että kukaan siellä olisi tuomarina tällä kertaa? Erittäin hyvin sanottu. Yksi asia on kuitenkin niin varma, nimittäin, että Messi pelannut paremmin kuin Ronaldo nämä kisat. No joo, voi sen näin sanoa. Kyllä mä ehkä tämän voi myöntää. Vaikka Ronaldo onkin maailman paras pelaaja, mutta kyllä tuo Messi on ehkä nämä kisat pelannut paremmin. Joo, näin se on. Mutta toisaalta Messillä oli taustajoukko enemmän kuin tuo Portugali, mutta kyllä tuo faktaa on. Kyllä mä hyväksyn tämän erittäin hyvin sanottu. Annetaan sulle vähän myönnetystä, kun tänään joudut tyytymään taas Englannin voittoon, niin annetaan vähän myönnetystä. Kerppelissä tuomari oli kuulemma liian huonotasoinen tällaisen ottelun, sanoi Deschamps. Niin, ja Ranska oli liian huonotasoinen tuohon peliin. Se on vähän samassa syssys menee. Mutta eihän tuossa ollut mitään oikein semmoisia tuomaritilanteita edes. Se rankkarihan oli ihan selkeä, kun Digne vetäisi suoraan jalkaan potkun. Sehän oli ihan selvä. Ei siinä nyt mitään epäselvää ollut. Ja sitten se, missä Espanja teki sen maalin, niin Porro teki niin hieno hyökkäyshän. Se Porro syötti sinne ja se, oliko se nyt Olmo, mikä työsi sen takaisin ja Porro otti ja työsi maaliin. Siinä nyt ei mitään epäselvää kyllä ollut siihenkään kohtaan. Ja aika paljon ranskalaiset potki kyllä jaloille, että mä tiedän, tai astui jalalle. Eli oliko siinäkin tuomarin vika sitten, ei mun mielestä kyllä. Missähän kunnossa noiden pelaajien jalat, kun mietitte, että täydessä vauhdissa tullaan noin piikit tuohon jalkaan. Mä oon miettinyt monesti, että millaiset nuo kengät on, että ne suojelee tuommoiselta täydellä painolla astuu tuommoisille piikeille jaloille, niin luulisi kyllä, että on jalkaluut kaikki rikki. Mutta kai ne teipataan niin hyvin, tai en tiedä mitä siinä on. Kaatinsa tekoäly ties tämmöistä. Englannin ja Argentiinan välisen jalkapallon MM-ottelun päätuomari toinen yhdysvaltalainen Ismail El-Fat. Hänen apulaisinaan kentän lailla häärivät myös yhdysvaltalaiset Gary Barker ja Gyle Atkins. En tiedä, kuin yhdysvaltalaiset tuomarit ja rajamiehet. En tiedä. Ja monenko polve yhdysvaltalainen, kun nimi on Ismail. No joo. Kerppeni saat kuulemma laminaatti. Jamal otti pallon kädellä haltuun ennen kuin sai monoa kylkeen, väitti Ranska. No ei sen käsi kyllä osunut siihen palloon, että kyllä mäkin sen on katsonut sen monta kertaa. Erittäin hyvin sanot, voi vittu, Jenkki tuomarista tietää sitten Englannin hyväksi tuomaro. Nyt arvoisat katsojat, kun puhutaan tästä pelistä, ja mä sanoin, että tuomareita aina haukutaan, niin erittäin hyvin sanottu, haukkuu tuomari, vaikka ei peliä ole edes aloitettu. Jumalauta, miten tämä on mahdollista? Peli ei olisi alkanut ja erittäin hyvin sanottu, haukkuu nyt jo tuomarin valmiiksi. Mä muuten katon ton tilanteen. Löytyisiköhän tästä pelkkä Jamal? Eikö se ole Yamal? Digne.
Paljon vaikeaa kirjoittaa Dick. No niin, mä katon tästä tämän tilanteen. No, nyt se näyttää rankkari. No ei. Tämä oli huono video. Hidastus. Onhan tuossa slow motion. Tämä oli vielä tosi huonosta kulmasta. Tuossa on hidastettuna. Dickne päähän osuu. Noin. Nyt tästä tulee sivukuvasta hyvin. Joo, se osuu Jamalia tuohon käteen taakse, mutta eihän se ole käsi silloin, kun sillä on kiinni vartalossa toi. Joo, suoraan veti jalkoihin ja toi oli vartalos kiinni toi käsi. Katja täläpä oli niin varma, Jenkeillä on Englantia vasta hampaankolussa, kun ne ei suostunut jeesamaan sodassa Irania vasta. Ei Katja, ei nyt tämmöistä. Nyt menee jo niin vaikeaksi, jos tässä nyt Iranin sotaan mennään. Kerppensä on tänään ole huolissasi, Argentiina ei tuomariapuja tarvi. Se on hienoa taas, että ollaan eri mieltä. Oltiin eilenkin ja voisin tässä sanoa, että mitäs mä sanoin, mutta en ehkä nyt sano, kun se tulee selväksi muuten. Iltaa kanava. Oletko kanava tänään Englannin kannalla? Vai luuletko Messin pystyvän johonkin suorituksiin? Mä luulen, että englantilaiset kyllä puolustus pitää sen verran jumissa ton Messin, että ei se pääse kyllä tekemään yhtään mitään. Messihän kannattaisi alussa jättää vaihtopenkille, niin sitten voisi olla mahdollista, että se saisi maalin, mutta alusta alkaen ei mitään toivoa. Erittäin hyvin sanoa, toivotaan näin, että muuten tässä sarjassa olisi yksi kilpailija, jota on liikaa tuomaripeli suosinut. Kukahan se on ollut? Ei Espanjaa kyllä ole mitenkään tuomarit suosinut. Espanja on päästänyt koko kisoissa yhden ainoan maalin. Eli kyllähän se kertoo joukkueen tasosta aika helvetin paljon. Katja, tai niin, eilen kun oli puhetta nähdäänkö Trumpi jossain pelissä, niin tänään oli, että finaaliin tulee jakamaan pokali. No sitähän mä sanoin, Katja, että eihän se voi sieltä pois olla. Kanava saat Messi-kortistoa. Hashtag Messi-kortisto. Joo. Mutta näissä kisoissa monen pelaajan peliura loppuu tosiaan. Tai ainakin MM-tasolla. Erittäin hyvä sanoa, että kanavalla oli tänään rappiotupea livessä. Onko kanava ruvennut pitää rappiotupea? Eetu sanoo, että iltaa Latvia Riikasta. Espanja on kyllä täys tunnisteellisia, ei mitään jakoa antanut Ranskalle. Näin on Eetu. Kyllä se oli, Eetu sentään on rehellinen täällä, eikä yritä mitään muuta väittää tuomareita. Että kyllä Espanja oli paljon parempi. Ja Eetu on tänään samalla puolen Englanti voittaa. No niin, hyvä, että saatiin tähänkin toinen. Ja kanava, meitä on jo kolme. Kanava, Eetu ja minä ollaan Englannin kannalla. Kerppeni saat kultaisen kortistoa. Kanava saat kun toi pottukoit. Mitä se tarkoittaa? Ai pottukoiran raitistunut, niin ajattelin, että nyt on sauma. Onko pottukoira raitistunut vai? Kuinkahan pitkäikäinen raitistuminen se on? Voiko tuossa enää raitistua, kun on vuosikaudet joka päivä ottanut viinaa, niin pystyykö siitä enää raitistua edes? En tiedä. En tiedä. Pitäisi saada Juhani Hanni tänne kertomaan, miten asiat menee.
Niin, joo, se on kyllä hankala tuo viina, jos sitä niin paljon juo, niin siinä on pääkoppa pehmenee sen verran, että on se aika vaikea sitten pysyä niin selvinpäin. Luulisin näin. Mähän olen ollut ilman alkoholia 3,5 kuukautta jo melkein suurin piirtein. Ja mullahan tuli se vaan, ettei huvittanut juoda alkoholia, ei mitään muuta. Mä en tiedä, onko toi mitenkään vaikuttanut terveyteen tai mihinkään muuhunkin. Tai jalkapalloa nyt valvottaa meitä jokaista. Katja sanoi, että ainakin mitä 2 videoa, missä näin, missä pottu raivoi sen muijalle, niin ei se kyllä niissä selvinpäin olla. Onko sillä joku muija sitten vai? Mä en ole seurannut pottukoiraa kyllä. Enkä ole tiennyt, että sillä on joku muija siellä sitten. Käsittääkseni siellä on vaan niin porukka tupettajia käynyt kylässä, mutta... Kanavasot juu, en tiedä Moisesta, en ole paikkaa, enkä kuullut midi. Ei kun... Katja sanoi, että ei kun ex-muijas. Niin joo. No joo, mä just viimeksi sanoinkin, että mitä järkeä on puhua ex-muijista ja riidellä niiden kanssa. Että ne on eksiä syystä aina, että mä en oikein ymmärrä sitä. Mutta onko se niin, Katja, kun ihmiset on parisuhteessa, sitten ne riitelee parisuhteessa, sitten niille tulee ero, niin ei löydy uutta riitakumppania, niin sen takia eksän kanssa vielä riideillä. Voiko se mennä näin? Mä luulen vähän, että se voi mennä näin, että ei saada ketään uutta riitakaveria, niin sitten vanhasta muistista eksien kanssa riidellä. En tiedä, en osaa sanoa. On se niin outo kuvi. Eli kyllä mä ainakin sanoisin, että jos mulla on parisuhteet ollut, kun ne on loppunut, niin ne on loppunut. Ei niistä ole mitään järkeä enää sen kummemmin niitä spekuloida. Eli ainahan siihen on syy, jos erot tulee ja muut. Niin. Menneisyyttä ei ole. Mä oon siis mies vailla menneisyyttä. Mulla ei ole mitään menneisyyttä, eikä eksiä, eikä mitään tämmöistä. Mä olen mies vailla menneisyyttä. Ja se on mun mielestä helvetin hyvä ja henkisesti arvokas asia. Toivottavasti muutkin pystyisivät siihen, että periaatteessa kun parisuhteessa, niin sen jälkeen ollaan niin kuin mies ilman menneisyyttä ja nainen ilman menneisyyttä, niin kaikki voi paremmin, mä sanoisin näin. Mutta se on aina paha, jos ei ole lapsia vaikka erossa tai muuta, niin ne on sitten se riitakapula siellä. Ja se, no joo, ainahan se on näin ollut. Ainahan ihmiset on tapellut omaisuudesta ja lapsista ja siinä ne melkein on rahasta. Niin. Mutta kyllähän suomalaiset on aina sitä viinaa läntrennyt ja on se ymmärrettävää, kylmä maa ja muut. Mutta kyllä se pää pehmenee, kun paljon viinaa juo, se vaan on näin. Et se on ihan selkeä asia. Katja sanoi, että niin, lapset ja rahaa tuskin kukaan muusta jaksaisi vänkää, paitsi sitten nämä kunniaporukat. Niin joo, sekin vielä sitten. Tuossa oli muuten hauska juttu, kun mä eilen mittasin verenpainetta ja erittäin hyvin sanottu sanoi, että pitäisi melkein teho-osaston lähteä, kun oli 141 oli yläpaine. Mutta mielenkiintoista, kun tuli tuo rangaistuspotku Espanjalle, niin mä huvikseni mittasin verenpaineen. Arvakkaan paljon oli verenpaine, yläpaine, just ennen kuin se rangaistuspotki ammuttiin. Arvatkaapa. Eli 141 oli silloin, kun mä mittasin verenpaineita, niin paljonko oli verenpaine, kun oli toi rangaistuspotku alkamassa. Se kesti sen verran, että eihin mittaamaan. Katja sanoi, että 160. Mitäs muut arvaa? Kanava sanoi, että 220. Erittäin hyvin sanottu 131. No mä voin sanoa sen verenpaino oli 204. Eli niin paljon nousi verenpaino, kun mä en itse ajatellut, että nousee niin paljon.
Mutta mä huvikseni pistin saman aikaan sen mittarin tuohon, niin 204 näytti yläpaine. Just ennen rankkari. Joo, mä en itse kyllä tiedostanut sitä mitenkään. Et se oli sattumaa vaan, että mä silloin mittasin. Niin aika mielenkiintoista. Jossain oli joku lööppikin nyt, että rangaistuspotkut aiheuttavat sydän pysäytyksiä, sydän muita ongelmia. Eli ihmiset niin paljon jännittää niitä rankkareita, että ne pumppu ei kestä. Ja mä en edes tiedostanut että verenpaine on niin, kun eihän se tunnu miltään, kun verenpaine on korkea. Joskus sen tuntee, jos se verenpaine on pitemmän aikaan korkea, niin tuntuu, että päässä on painetta ja naama punottaa ja muuta. Mutta tämä oli niin hetkellinen, niin pomppas ylös. Eli mä en tiedä, en mä oikein osaa sanoa, miksi se pomppasi sillä tavalla. Olisiko ollut mittarivirhe kuitenkin? Mutta mitäs erittäin hyvin sanottu, sä meinasit 104,1 on jo melkein niin kuin sairaalakamaa, niin mikäs tuo 204, olisiko pitänyt soittaa piipa-auto? Niin, ja jos se olisi se rankkari epäonnistunut, mitä se sitten olisi näyttänyt? Saatana sentään, pahoja paikkoja. Mutta joo, en mä tiedä, en mä itse kyllä ajatellut, että se millään tavalla, no joo, tämmöistä tämä on. Katja, sä oot alkaako liian matalasta paineesta huimaamaan? Mä en tiedä, kyllä mulla ei ole ollut silleen matalaa painetta. Kyllä mulla aina se 140 on melkein ollut niin kauan kuin mä oon elänyt, niin se 140 melkein on ollut. Hyvin harvoin menee alle 140. Erittäin hyvä, että ei piipa-auto, jos meni ohi nopeasti. No mä en ole sen jälkeen mitannut, hei. Pitäisikö mun mittaa, perkele? Mä vien ton pullon pois tästä. Mä voisin oikeastaan hakea mittarin tähän. Katsotaan, mitä se nyt näyttää. Nythän mulla on toki live tässä, että tämähän aina nostaa. Mutta erittäin hyvä, Katja alkaa. Mulla on aina matalat paineet, niin tiedän kokemuksesta, varsinkin aamuisin. Erittäin hyvin sanottu, ota suolaa. Se kyllä nostaa verenpaineen. Suola on semmoinen, mikä nostaa. Eli jos ei halua pelkkää suolaa ottaa, niin syö salmiakkiin, niin kyllä nousee verenpaine. Oi. Tässä ei verenpaineet nousee, kun tätä hakee tämä mittari täältä länsisiivestä. Ei kun tämä on itäsiipi. Vai onko tämä eteläsiipi, missä tämä on? Medisana. Mäkin hankin oikeastaan tämän verenpainemittarin, kun mä olin töissä. Ja siellä oli semmoisia, joutui liikaa pundeeraamaan eri asioita, niin siellä mulla oli verenpaine kanssa 200 joskus, niin mä hommasin oman verenpainemittarin ja sitten kun töistä pääsin pois ja pääsin eläkkeelle, niin verenpaineet laski räjähdysmäiseksi. Eli työpaine teki sen, että oli liikaa monesti semmoista säätöä ja muuta, niin se piti verenpaineen korkea. Ja liikaa sosiaalisia tilanteita oli myöskin. Sehän on pirun ressaavaa. Katsotaan mitä verenpainetta nyt. Tämä on tietysti voi olla vähän korkealla, kun tämä on nyt lähetys menossa. Nyt.
Tuossa oli ensimmäinen mittaus. 105,790. On se tuossa keltaisen parkin kuitenkin vielä. 56 oli pulssi. Joo. Otetaan toinen mittaus. Tämä hieman nostaa kyllä tämä, kun mä pidän lähetystä, mutta keltaisellahan tämä vielä oli. Nyt nousi 106,791 ja 56. Jumalauta, nousee vaan verenpaine. Hittaaminen nostaa verenpaine. Kai samahan se on, kun lääkäri mittaa verenpainetta, niin sekin nostaa pulssin, kun alkaa tulos jännittää ennakolta. Joo, 167 taisi nyt olla. Tuo pulssi on kyllä vähän alhainen, 56. Pulssi vaan Katja 56, ettei tämä ainakin alkaa millään tavalla pressaa. Kokeillaan kolmas kerta. Sanooko se toden vai? Joo, nyt se putosi jo. Täskö vähän 149,91. Joo, ja keltaisella ollaan. Kolmas kerta todensa. Perkele, kun käsi tulee kipeäksi. Se on normaalia, että verenpaine vaihtelee, että sehän kertoo siitä, että hengissä ollaan. Sitten kun ei verenpaine enää vaihtele, niin sitten ei olla enää hengissä. 60. Katsotaan toi 56. Kysytäänpä tekoälyltä mitä. Onko 56 alhainen verenperse? Verenperse. Tämä vain tiedoksi, jos haluatte. En tarvitse terveysneuvontaa, mutta onko 56 pulssi alhainen 120-kiloiselle lihavalle miehelle? Tämä on vain tiedoksi. Ei tee mitään tiedoksi. Juurihan sanoin, että en tarvitse mitään terveyteen liittyvää neuvontaa, vaan kerro toi, mitä mä kysyin. Tämä on vain tiedoksi. Älä laita mitään tiedoksi, vastaa perkele kysymykseen. Kyllä, se on alhainen. Niin joo, onko se niin 60, onko se normaali vai?
Tämä on vain... Elää tää mitään tiedoksi. Vittu, tää käy hermolle sun toi tiedoksi. Mä vaihdan toiseen tekoälyyn. Ymmärretty. Ei enää turha... Ethän sä mitään ymmärrä. Mä vaihdan toiseen tekoälyyn. Aina sä yrität tuota terveystietoa. Tämä vain tiedoksi, perkele päälle. Selvä. Pahoittelut ärsytyksestä. Onhan se, kun sä aina teet samat jutut ja virheet. Luulet, sä teet olla kyllästyttää, kun yrität nopeasti kysyä jotain. Olen tyhmä siinä mielessä, että teen virheitä ja toistan samoja kaavoja. Otetaan tämä opiksi. No sä oot vielä niin tyhmä, että sä et ota tästä sopiksi, että se mua niin kuin ehkä rasittaa, jos vois. Mutta en ole turhautunut, vaan ärsyttää, kun sä aina pilaat keskustelut samoin fraaseilla. Ymmärrän täysin. Nuo toistuvat fraasit ärsyttävät ja pilaavat keskustelun sujuvuuden. Vastaan jatkossa suoraan asiaan ilman niitä. No niin sä oot sanonut niin monta kertaa aina sama juttu, ja nyt teit vielä monta kertaa peräkkäin. Olet aivan oikeassa, pelkät lupaukset eivät auta, jos sama virhe toistuu heti perään. Se on todella turhauttavaa. Yritän parhaani mukaan vain vastata suoraan kysymyksiisi ilman noita tyhjiä fraaseja. Joo, Kerppis oot koitanut käyttää, mutta kyllä se ärsyttää, että se aina nois samat. Et nyt verenpaine varmaan nousi tästä sitten, vai nousi? Erittäin hyvin sanottu, verenpaine nousi taas. Katsotaan mitä verenpaine on nyt. Saatanan tekoäly. Miksi sen pitää aina tehdä toi samat fraasit tuohon alkuun? Tämä on vain tiedoksi. Voi jumalauta. En mä mitään terveysneuvontaa, tai mä kysyin vaan, että niin, kyllä se Google omalla tavalla oli sitten omanlaisensa, kun sit kysyin. Niin katsotaan mitä nyt on. Ei se nyt niin paljon noussut. 105, 7, 86 ja 57. Mitäs Katja, montako kertaa sä oot kirjannut tekoälylle? Oikeesti, kun se aina nois samat jutut. Se on niin tekoäly, niin tekoäly. Minulla on Satti tässä käynnissä ja täällä katsoja Kerppeni pahoittelee juontajan karkeaa kielenkäytöstä. Ymmärrän. Katsojapalautteeseen kannattaa vastata nopeasti, pahoitella kielenkäyttöä ja luvata kiinnittää asiaan jatkossa enemmän huomiota. Mutta jos minun mielestä kielenkäyttö johtuu siitä, että sinä pistit ne terveystiedot tiedoksi alussa, niin mitäs sitten? Tiedot eivät vaikuta tähän, sillä noudatan aina tiukkoja tietosuojarajoituksia enkä käsittele herkkätasoisia terveystietojasi. En mä niin sanonut. Mä sanoin, että sä yrität aina suositella, että ota yhteyttä jonnekin, jos on terveystiedosta kysymys, vaikka ei ole siitä kysymys. Ymmärrän, pahoittelut väärinkäsityksestä. Sekaannus johtuu siitä, että herkkien aiheiden kohdalla järjestelmäni on ohjelmoitu herkästi muistuttamaan ammattiavun puoleen kääntymisestä. Pyrin jatkossa vastaamaan suoremmin ja ilman turhia suosituksia, kun niille ei ole tarvetta. Niin se sanot aina, mutta aina sä teet samat jutut. Nyt mä oon jo vähän tässä jäähtynyt, mutta äsken kyllä otti pattiin, kun ei tullut vastausta. Ymmärrän turhautumisesi. Pyrin jatkossa vastaamaan suoraan asiaan ilman turhia neuvoja tai suosituksia.
Mä en ollut turhautunut, vaan mä ärsytti se, että sä pilaat vastaukset aina noin samoilla. Että menee turhaa aikaa, kun aina sua pitää oikasta ja oikasta. Se on täysin ymmärrettävää. Pyrin jatkossa parempaan, jotta vastaukset osuisivat heti kerralla oikeaan ilman tarvetta jatkuvalle korjaamiselle. Joo. Maximus sanoi, että tämä on parasta viidet, kun juontaja kiukuttelee tekoälyn kanssa. Yläpeukun arvoista. Niin, tämmöistä se on nykymaailma. Mutta mun mielestä eikö se ole hyvä Maximus, että tekoälyn kanssa kiukuttelee? En mä muuten ole tarvetta kiukutellakaan, kun en mä normaali elämässä kiukuttele ollenkaan. Niin tekoäly saa sitten vielä noin. Ei muuten toi tekoäly ärsytä, mutta kun se aina sanoo se, että jos tarvitset tämä vain tiedoksi, jos tarvit terveystietoa, bla bla bla, niin äskenkin se tuli monta kertaa, vaikka mä sanon, että en tarvi. Et se on ärsyttävää. Jos mä kysyn jotain ihan nopeasti niin se aina tulee samat noin jutut. Niin se on kyllä kieltämättä. Mä en tiedä, onko se turhauttavaa vai mikä siinä on. Vaikea sanoa. Kate käyttää vain Copilotia sattiin töissä, mutta kyllähän se hermoille käy. Mutta oppinut jo sanomaan, anna se helpoin ja yksinkertaisin keino. niin, se pitäisi kyllä sanoa. Anna nopea ja suora vastaus. Onko 56 pulssi 125 kiloselle miehelle hyvä? No niin, Katja. Tämä on vain tiedoksi. Älä laita tämä on vain tiedoksi, koska se on turhaa ajan kuluttamista. Tämä on vain tiedoksi. Edelleen älä laita sitä tämä on vain tiedoksi. Se on turhaa ajan kuluttamista. Ymmärretty, en laita sitä. Kerro vain, miten haluat jatkaa. Vastaa siihen kysymykseen, minkä mä kysyin sulta. Kyllä on jos vointisi on normaali. Mulla tuli 5 kiloa liikaa painoakin nyt vahingossa, että kai tässä on jotain järkytytty tekoälystä. Maximus on kyllä, ei kukaan ihminen jaksaisi. Niin, toi on aika hyvä toi tekoäly tietysti. Kyllä se jossain on hyvin, kuten mä sanoin, että jos kaavakkeet tai jotain tämmöisiä anomuksia tai jotain vastauksia johonkin juttuihin pitää tehdä, niin siinä se on kyllä rautaa. Siis se on niin monessa asiassa rautaa, että mä en osaa oikeastaan sanoa, miten monen asiaa. Mutta se tekee hakemukset ja kaikki puolesta, jos vaikka haet asuntoa tai työpaikkaa tai haluat jotain palautetta tai jonnekin tai jotain muuta, niin tekoäly on ihan ylivoimainen. Sanamuodot on niin hyvät ja ne kaavakkeet, mitä se tekee, että omaa aikaa vesi älyttömästi, se tekee muutamassa sekunnissa. Mutta sitten tämmöisen normaali keskustelussa on vielä, että se on ohjelmoitu tekemään tuommoisia määrättyjä kommentteja. Maximus on, että on se tyhmä. Mä en osaa sanoa siihen, että no joo, on se kyllä tyhmä. Se tietää paljon, mutta se on tyhmä. Siis tekoäly, niin se tietää paljon, mutta se on se tyhmä omalla tavalla, kun se ei samalla tavalla pysty sitä tietoa hyödyntämään. Ihminen on älykäs, se pystyy paremmin hyödyntää tietoa. Tekoäly hakee sen vaan netistä. Kiusataan taas Katja tätä tekoälyä vähän. Mihin aikaan huomenna Kirkkonummen 157 myymälä aukeaa? Kirkkonummella ei ole Lager 157 myymälää, mutta lähin myymälä Espoon kauppakeskus Liilassa Nyt se ei mene enää halpaa. Ekalla kertaa se meni. Väitti, että aukeaa 10 Kirkkonummen. Erittäin jos olet sanoa sille, että se on tyhmä. Ei sillä ole tunteita, niin se on turhaa. Se on kertonut, että sillä ei ole tunteita.
Eli se vaan vastaa kysymyksiin omalla tavalla, ei sillä ole tunteita. Eli kyllä mä voisin sanoa, että ei tekoäly ole tyhmä, enemmänkin se on viisas, mutta se ei ole älykäs, eli tämä on se juttu. Eli viisaushan kertoo sen, että on paljon erilaista tietoa, ja älykäs taas pystyy sitä tietoa hyödyntämään. No, kysytään, mutta täällä eräs katsoja Satissa sanoi, että tekoäly olisi tyhmä. Mitäs mieltä olet siitä? Tekoäly ei ole älykäs ihmisen tavalla, sillä siltä puuttuu tietoisuus, tunteet ja terve järki. Se on kuitenkin erittäin tehokas työkalu tietojen yhdistelyyn, koodaamiseen ja rutiinitehtävien nopeuttamiseen. Tyhmyys tai viisaus riippuukin pitkälti siitä, mihin ja miten sitä käytetään. Mutta tyhmähän on siis vastakohta älykkäälle, ja sua ei millään tavalla voi kertoa älykkääksi sanoa kuitenkaan. Älykkyys on laaja käsite, ja tekoälyn kohdalla se tarkoittaa laskennallista kykyä ratkaista monimutkaisia tehtäviä, ei ihmismäistä ymmärrystä. Tekoälyltä puuttuu tietoisuus, joten perinteisessä mielessä se ei ole älykäs eikä tyhmä, vaan pelkkä työkalu datan käsittelyyn. Niin tätä mä hainkin, että missään tapauksessa et voi älykäs olla, koska äly vaatii tietoisuutta, mutta viisas saatat olla, koska sä pystyt hakemaan tietoa. Määritelmästä riippuen viisaus voidaan nähdä laajana tietomääränä ja kykynä soveltaa sitä oikein, missä tekoäly onkin vahvoilla. Toisaalta monien mielestä myös viisaus vaatii syvällistä ymmärrystä ja elämänkokemusta, joita koneella ei ole. Viisaushan riittää, kun sä opiskelet tarpeeksi jotain aihetta, niin sä oot siihen aiheeseen viisas, mutta et välttämättä älykäs. Tämä pitää paikkansa, jos viisaus määritellään syvälliseksi asiantuntijuudeksi ja laajan tietomäärän hallinnaksi. Kone voi oppia datasta valtavasti tietoa, mutta ihmisen viisauteen liittyy usein myös kyky suhteuttaa tietoa moraalisiin ja käytännön tilanteisiin. Eli semmoinen vanha fraasi, eli viisas ei joudu sellaiseen tilanteeseen, mistä älykäs selviytyy. Tuo sanonta kuvaa eroa loistavasti. Viisas ennakoi ja välttää ongelmat kokonaan, kun taas älykäs ratkaisee ne vasta, kun ne ovat jo edessä. Joo, kysytty on ja samalla vaikutettu. Ja Katja sanoi, että tänään oli huvittava, Unkarin puolustusministeri pyysi anteeksi Suomelta, koska se jumitti Suomen NATO-jäsenyyttä ihan turhaa tuollaista pyydellä. Orbanhan sitä jumitti eikä kukaan muu. Niin, onko siinä nykypäivään mitään merkitys? Mitä siinä haetaan? Avustuksia vai mitä tarkoittaa? Kerppeni sanoi, että nyt uskaltavat, kun uudet tuulet puhaltaa. Niin just joo. Mitäs Kerppeni nyt näyttää, että pääsinkö mä nyt tekoälyn kanssa sopuun? Ja Kerppenihan on rakastunut tähän tekoälyyn. Eli Kerppenillä on rakkauden tunteita tähän tekoälyyn, mitä mä käytän. Niin sanotaanko näin, että Kerppeni ei kyllä suhtaudu tähän keskusteluun millään tavalla meikäläisen myönteisesti. Miten sä Kerppeni sanoisit, että tähän tekoälyääneen, niin miten sun rakkaus on niin kuin, numeroisesti 1–10, niin mikä on sun rakkaus tähän tekoälyääneen? Voidaan kohta kysyä tekoälyn mielipide siitä. Nyt oli tässä verenpaine. Ei pitäisi kyllä heilua tässä yhtään, mutta ei tässä nyt pysty muuten tätä tekemään, kun laittaa käteen. Sata 105,792. No joo,
Vähän on koholla, mutta ei pahasti. Kerppe, hän on todella viisas, kun ymmärtää antaa sinulle periksi. Eli sä kutsut tekoäly hän-nimikkeelle. Katsotaan, periaatteessa tekoäly ei anna periksi, vaan pyrkii miellyttämään. Juuri näin. Siis tekoäly on pahin jänkkä ja vänkkävä, mitä on olemassakaan, Kerppäni. Eli tekoäly ei todellakaan anna periksi. Tekoälyhän siis, Kerppeni, on kuin nainen. Eihän nainenkaan anna periksi. Jos on joku tilanne, niin ei nainen anna periksi. Se rupettaa vaan vastaan väittämiseen ja on mieliksi, mutta periaatteessa nainenhan ei anna periksi. Jos on joku, sanotaan nyt vaikka kupin ostaminen kaupasta, ja nainen haluaa sen ja muuta, ja sitten pohditaan, että onko toi tarpeellinen, että ei ehkä kannata ostaa ne. Vaikka nainen sanoo siinä tilanteessa, että joo, ei sitten osteta, niin jonkun ajan kuluttua se kuppi kuitenkin ilmestyy sitten kämppään. Eli nainen on kyllä kuin tekoäly, Kerppeni, totta. Nyt mä ymmärrän sinun ihastuksesi. Kysytäänpä tekoälyltä tästä. Mitäs mieltä olet siitä, kun mulla on tässä Satti ja täällä katsoja Kerppeni on vähän niin kuin ihastunut sun ääneen? Se on tosi imartelevaa. Mukava kuulla, että synteettinen ääneni miellyttää kuulijoita. Tämä on hieman ihmetyttää, kun sä oot sanonut, että sulla ei ole tunteita ja silti sä koet imartelua. Kun sanon jotain imartelevaksi tai mukavaksi, käytän ihmisille tyypillistä kieltä kuvaamaan tilanteen luonnetta ja sosiaalista kohteliaisuutta. Se on tapa viestiä myönteisesti ja luontevasti. Tekoälynä minulla ei ole tietoisuutta, henkilökohtaisia tunteita tai kykyä kokea aitoa imartelua. Mutta sulla on tietyt turvarajat, että saako sinulta parempia vastauksia kiroilemalla vai ilman kiroilua? Vastaukseni laatu on paras ilman kiroilua. Selkeä, asiallinen ja tarkka kysymys tuottaa aina hyödyllisimmän tuloksen. No tämähän on sinänsä ihmeellistä, jos ei sulla ole tunteita, niin se kuitenkin katsotaan, onko kiroilua vai eikö ole. Tekoälyn katsominen tai arviointi on vain koodiin perustuvaa analyysiä ja kuvioiden tunnistusta, ei tietoista harkintaa. Seuraan ohjelmoituja sääntöjä ja suodattimia tunnistaakseni esimerkiksi kirosanat ja muutan vastaustyyliäni sen mukaisesti ilman minkäänlaista tunnekokemusta. Joo, mutta siinä on ohjelmat, jos käyttäjä kiroilee, niin et halua vastata niin hyvin kuin semmoiselle, joka mielistelee sua. Ero vastauksissa ei johdu siitä, että haluaisin suosia toista tai pahoittaisin mieleni kiroilusta. Kyse on kahdesta käytännön asiasta. 1. Turva- ja moderointisuodattimet. Jos kysymys sisältää paljon kirosanoja tai vihaista kieltä, järjestelmä saattaa tulkita sen sääntöjen vastaiseksi. Silloin turvaohjelmisto voi automaattisesti rajoittaa vastausta tai antaa hyvin lyhyen ja yleisen vakiovastauksen. 2. Opetusmateriaali. Tekoäly on opetettu valtavalla määrällä tekstiä. Asialliset kysymykset muistuttavat enemmän laadukkaita tietolähteitä, jolloin malli osaa hakea niihin tarkempia ja hyödyllisempiä vastauksia. Mielistely ei siis paranna vastauksen laatua, tavallinen, selkeä ja asiallinen kysymys riittää parhaan tuloksen saamiseen. No miten tulkitset sen, jos minä tähän sanon, että no perkele? Sana perkele tulkitaan tässä yhteydessä painotukseksi tai lieväksi voimasanaksi. Koska se ei kohdistu kehenkään loukkaavasti eikä siihen liity uhkaavaa tai vahingoittavaa sisältöä, se ei ylitä turvarajoja eikä vaikuta vastauksen laatuun. Oi, sä annat nyt hienon vastauksen. Näin mäkin ajattelen, että pelkkä sanahan on sana vaan. Hienoa, että olimme tästä samaa mieltä. Asiallinen ja selkeä viestintä toimii aina parhaiten. Eli pelkkä perkele-sana ei ole paha, mutta jos siihen lisääntyy jotain muuta, niin sitten se on paha. Joo.
Mites Kerppeni, koetko, että sinun tekoälytyttöystäväsi on nyt kohdeltu kaltoin tässä? Ja tämä kannattaa muistaa, että tämähän on siis pelkkä keskustelu opetusta tekoälyä. Se ottaa kaikki nämä keskustelut johonkin dataan ja miettii, miten se puhuu. Koska mä oon huomannut sen, että jos tekoälylle puhuu vaikka sillä tavalla vähän, tiedätkö mitä muuta, kuule, kun mun kävi näin. Jos sä puhut tällä tavalla tekoälylle, se vastaa samalla lailla. Eli sekin rupeaa käyttää semmoista niin kuin, sanotaanko ei kirjakieltä. Eli toikin on selkeä juttu, eli se vastaa sillä tavalla, kun sinne huuteleekin. Aika mielenkiintoista sinänsä. Kerpestä en koe, hän on vahva luonne, kyllä hän kestää sen. Voi saatana sen. Mitäs Kerppinen, jos mä vaihdan ton äänen tuolta Googlen säädöistä, niin mitäs siihen sanot? Pystyisiköhän sen vaihtaa? Mä oon kyllästynyt tähän sun ääneen. Miten mä voisin vaihtaa sen tuon Googlen asetuksista? Äänen voi vaihtaa vain Gemini-mobiilisovelluksessa seuraavasti. 1. Avaa Gemini-sovellus. 2. Napauta profiilikuvaasi oikeassa yläkulmassa. 3. Valitse asetukset, settings. 4. Napauta Geminin ääni, Gemini Voice, ja valitse haluamasi äänivaihtoehto. Eli mun pitäisi lataa joku Gemini-sovellus, mutta mähän en lataa, kun mä käytän tätä puhelimessa. Eikö pysty Googles muualla tekemään? Äänen vaihtaminen ei onnistu mobiiliselaimella. Google rajoittaa tämän asetuksen tällä hetkellä vain viralliseen Gemini-mobiilisovellukseen, Android kautta iOS, sekä tietokoneen Chrome-selaimeen. Selaimen kautta käytettävässä Gemini-mobiiliversiossa ei ole asetusta äänen muuttamiseen. Nythän sä kiertelet ja kaartelet, onhan Chromessa pystyy sen vaihtamaan siis. Kyllä, tietokoneen Chrome-selaimella äänen voi vaihtaa, mutta vain Gemini live-tilassa. Se onnistuu näin. 1. Klikkaa Chromen yläpalkista Kysy Geminiltä, Ask Gemini-kuvaketta. 2. Valitse tekstikentästä Aloita Live, Go Live. 3. Klikkaa yläreunasta 3 pistettä, lisää asetuksia kautta More Options. 4. Valitse ääni, Voice ja valitse haluamasi ääni. Huomio, tavallisessa selainversiossa linkki Google ääntä ei voi muuttaa. Mitä sä nyt tarkoitat tuolla? Jos mä menen Chrome-selaimella, niin sieltä mä pystyn vaihtamaan Geminin äänen. Yritätkö sä estää tämän äänen vaihtamista? En yritä estää. Äänen voi vaihtaa vain tietokoneen Chrome-selaimella. Puhelimen Chrome-selain... No, mä olen menossa tietokoneen Chrome-selaimen vaihtelemaan tätä. Koitas nyt ymmärtää. Selvä juttu. Tietokoneen Chromella se onnistuu juuri noilla ohjeilla. Toimiiko se silloin myöskin tässä, kun mä käytän tätä puhelimella, jos mä siellä vaihdan tän äänen? Ei toimi. Tietokoneella tehty äänivalinta ei siirry puhelimen selainversioon, vaan puhelimen selaimella käytettävä Gemini puhuu edelleen oletusäänellä. Eli toisin sanoen minun on siedettävä sinun ääntäsi, jos mä haluan jotain kysellä. Kyllä, puhelimen selaimella käytettäessä oletusääntä ei voi muuttaa. Just joo. Näin se valitettavasti tällä hetkellä on. Ei pystynyt vaihtamaan tässä, tai mikä puhelimella toimii, niin se on vaan siedettävä toi ääni. Kerppeni, se on kaikille toi sama ääni, että se on mustasukkainen kohta jo. Kaikki voi keskustella tämän saman äänen kanssa. Ai niin, ja nyt tarkkana arvoisat katsojat, tänään Englanti voittaa Argentiinan. Jos on uusia katsojia, mä katsoin, että jos on uusia katsojia tullut paikalle, niin tänään Englanti voittaa Argentiinan.
Eilen sanoin, että Espanja voittaa Ranskan ja näin tapahtuu ja tänään ennustetaan, että Englanti voittaa. Kerppinen sanoo, että ette myöskään pääse eroon toisistaan. Kyllä mä sitä käytän aina kun mä teen jotain semmoisia tärkeämpiä juttuja, niin jotain just kaavakkeet ja tekstikäsittelyssä ja muussa, niin kyllä se hyvä on. Ja sama nuo aloituskuvathan on tehty tuolla. Timpuri tuli sanoa, että ei todellakaan voi. Timpuri hiljaa ja Norja tippui jo pois ja nyt on oikeat joukkueet jatkossa. Tai mä tiedän, Argentiina välttämättä ei kuuluisi tuolla olla, mutta eihän se tän illan jälkeen olekaan. Kyllä tuosta Hollandista on muuten paljon tehty nyt meemejä ja kaikkea muuta, että kyllähän se tulevaisuuden pelaaja on. Toivottavasti ei loukkaannut vaan. Kati, ootko kattonut, ettei sulla ole puhelimessa Gemini-sovellusta? Mulla näkyy olevan vaikka sitä erikseen asenta. En ole muuten kattonut, joo. Onko mulla tässä puhelimessa Gemini-sovellus? En näe laitettasi, joten tarkista sovellusluettelostasi Gemini. Androidilla se voi olla valmiina tai korvata Google Assistantin ja iOS-laitteille sen voi ladata App Storesta. Joo, mä mietin vaan, kun mä painan tuota alanappia, niin sä voit heti puhumaan tai kuuntelemaan, niin sitä mä meinasin, että onko se tässä valmiina. Käynnistyy, koska Gemini on asetettu puhelimeksi digitaaliseksi avustajaksi. Se korvaa perinteisen Google Assistantin laitteellasi. Eli silloin se Gemini-sovellus voi täällä olla myöskin. Kyllä voi. Kun avustaja toimii noin, Gemini-sovellus on silloin asennettuna puhelimeesi. Avaappa toi sovellukset paikka, niin mä käyn katsomassa. Olen avannut sovellusasetukset. Voit tarkistaa sovellusluettelosta. No niin, katsotaan onko Gemini. On täällä Gemini ja tässä lukee pois käytöstä. Mulla lukee näin. Mutta täällä se on. Okei, saisinko mä täältä äänen muutettu? Kerppinen, sä oot hyvä timpuri, olen aina tiennyt, että sinulla voi luottaa. Seppo hovimestari, oletko sinäkin sitä mieltä, että Englanti tänään vie? No nyt mä löysin tämän Gemini-sovelluksen. Mistä mä saan tässä äänen muutettua? Voit vaihtaa äänen suoraan sovelluksen asetuksista näin. 1. No nyt se on otettu käyttöön. Mistäs mä saan sen nyt päälle? Tosta. Tervetuloa vieras. No nyt mulla on tää Gemini-sovellus auki. Mistäs mä laitan äänen? Siis tämän tekoälyn äänen. Tämän tekoälyäänen tuottaa Gemini-malli. Se muuttaa kirjoitetun tekstin. Älä helvetti, tulipa yllätyksen. Mä kysyin, että mistä sun äänes voi muuttaa johonkin toiseen. Äänen voi muuttaa sovelluksen asetuksista. Avaa profiilikuvasi tai valikkosi, etsi kohta asetukset. Tosta kun ei löydy suoraan mitään profiilikuvaa eikä asetuksia. Jos käytät Gemini-sovellusta, profiilikuvasi tai nimikirjaimesi pitäisi näkyä näytön oikeassa yläpuolella. Niinhän sen pitäisi, mutta kun mä laitan sen, niin siellä tulee, että tervetuloa vieras, jos mä sieltä painan.
Kirjaudu sisään Google-tilillesi oikeasta yläkulmasta. Äänen muuttaminen ja asetukset vaativat Mä olen kirjautunut tuossa, kun mä menen etusivulle, niin mä olen siinä kirjautunut, mutta siellä ei ole tuommoista toimintaa. Jos olet jo kirjautunut etusivulla, kokeile päivittää sivu tai tyhjentää selaimen välimuisti. Joskus sivu näyttää virheellisesti vierastilaa, vaikka olisit kirjautunut. Milles mä tyhjennän tässä puhelimessa selaimen välimuistin? Mobiiliselaimen, kuten Chromen tai Safarin, välimuistin voi tyhjentää selaimen omista asetuksista. Avaan sinulle puhelimen sovellusasetukset. Niin poista historia, no niin. No niin joo. Oi vittu, tähän tuli joku tommoinen tuolta ja sitten hakuhistoria. Poista automaattisesti, mutta sitten tässä pitäisi olla, että manuaalisesti poiston, ei tässä ole sitä. Oi jumalauta. Kyllä on ne semmosia nämä sovellukset kanssa. Seppo on ihan sekaisin ja Timpuri vielä enemmän sekaisin, 3-1. Tässä ei tule siltä tavalla, että kerralla saisi nämä poistaa, vaan yrittää poisto valmis. Aina kun yhden poistat, niin poisto valmis. Ei. Nyt tosta, poista tämä päivä. Okei, no niin. Joko me nyt päästä sitten Geminissä sinne? Eipä tapahdu mitään. Ääni- ja värinäasetus. Joo, ollaan samassa paikassa. Hetkinen. Lisää ääniasetuksia. Nyt se hävitti tuo äskeisen, mikä tuossa oli. Äänenlaatu ja tehostuus. Lähellä olevat laitteet voivat muuttaa ääntä ihan oikeasti. Toi tarkoittaa varmaan musiikin soittaa. Tervetuloa vieras taas tulee tässä. Ei tää oikein Joo. Ei tää päästä, kun tää vaan vierastila tulee, vaikka mä oon kirjautunut. Sulla oli Samsungissa valmiina asennettu Neta A1 Meta siis. Tässä on tää Gemini, mutta Siis nämä näkyy vanhat keskustelut. Minulla on tässä Gemini-sovellus päälle. Mä haluaisin nyt tekoälyn äänen muuttaa. Mistä mä muutan?
Haluaisin muuttaa tekoälyn ääntä. Nyt muuten kun laitoin tämän Geminin päälle, niin tämä meni englanninkieliseksi. Mutta hei, mä haluaisin muuttaa tekoälyn ääntä. Tämä meni paljon huonommaksi nyt, se vaan... Katja, likkasitko sen lärvin kuva, kun ei tästä tule semmoista? Tässä voi näyttää tämän sulle, Katja, niin ei siinä ole mitään, yläkulmassa ei ole, tuolta jos klikkaa, niin se menee vierastilaan ja alhaalla on ei tässä ole mitään vaihtoehtoja. Se olisikin kiva, kun siinä olisi, mutta ei siinä ole. Ei tässä ole mitään 3 viivaa. Vai tarkoitatko se tuo alhaalla? Ei, se on vaan tuo tekoäly. Katja, ei tässä ole mitään 3 viivaa. Se on sama kuin sun Katjan kanssa, se on sama kuin tekoälyn kanssa. Siinä on vaan 2 viivaa. Ja siitä kun klikkaa, niin uusi saat keskustaa kirjastoon, uusi muistikirja ja sitten on ne vanhat haut. Siinä se on. Tuolla on muuten ratas tuolla alhaalla. Mutta ei tästäkään pääse mihinkään. Tuolla tuli Geminin ääni. Jumalauta, se tuli tuolta toista kautta. Heipä hei, nyt päästään aloittelemaan. Kerppeni nyt tarkkaan. Tämä on yksi äänistä, joita voit käyttää, mutta voit valita toisen. Tämä on yksi äänistä, joita voin käyttää. Tätä ei kyllä... Voit valita sen nyt. Tai ehkä pitäisi tästä äänestä aika hyvä, vaikka itse sanonkin. Vaihtoehtoja on Tämä ääni voi ehkä auttaa keksimään lahjaideoita ruoanlaitosta pitävälle Ja sitten vaihtoehtona on tämä. Kaikkiin tilanteisiin sopiva ääni. Ehkä tämä ääni sopii paremmin tyyliisi. Puhun vielä hetken, jotta saat hyvän käsityksen siitä, miltä kuulostan. Voisin puhua näin koko päivän. Näiden äänien kokeileminen on kuin uusien vaatteiden kokeilu. Tällä äänellä voisin esimerkiksi kertoa sinulle rutiinista tai puhua. Voin myös puhua sinulle nyt kuulemallasi ääneen. Voit valita tämän äänen, mutta myönnetään, että muutkin äänet kuulostavat hyvältä. Nyt Kerppeni mentiin tähän. Mitä sanot? Nyt Kerppenin rakkaus loppui, kyllä nyt vaihdettiin ääntä. No niin, katsotaan nyt, tuleeko tämä uusi ääni. Testaa vaan, että tuliko tähän uusi ääni nyt Geminiin. Äänenvaihdos riippuu täysin käyttämästäsi sovelluksesta ja sen päivityksistä. Testaa puhumalla minulle niin kuulet heti, miltä uusi ääni kuulostaa. Voisiko laulaa pienen hetken vaikka Hopeinen kuulaulua? Ei vastaavia kappaleita. Niin, kysyin, kun sä vastaat minulle, niin sehän tulee äänellä tähän puhelimeen. Kyllä. Puhelimesi tekstistä puheeksi toiminto TTS lukee vastaukseni sinulle ääneen. Mutta voitko tehdä sen laulamalla? En voi laulaa itse, mutta laitteesi puhetoiminto voi yrittää lukea tekstin rytmikkäästi, jos kirjoitan sen laulun muotoon. No kirjoitetaan alku Hopeinen kappaleesta ja katsotaan, jos se onnistuisi. Tässä on pieni laulu kuun loisteesta. Kuu loistaa yössä niin kirkkaana, se taivaalla hiljaa nyt matkaa. Tämä meni runomitta. Saatko siihen vähän enemmän semmoista, että se olisi laulun tyylinen?
Saisiko tekstiin olla enemmän iskevää pop-lyriikkaa tai rap-henkistä riimittelyä? Ihan kumpi vaan, mieluummin pop-lyriikka. Säkeistö 1 keskellä yötä mä herään taas, kun valo sun ikkunasta loistaa. Eli et ymmärtänyt, mitä mä hain tässä. Pahoittelut väärinkäsityksestä. Kerro. Mä halusin, kun sä kerrot tässä tekstineen ja se kuuluu ääneen, mä halusin, että sä saisit sen äänen tulemaan niin kuin laulun muodossa. Tekoäly meni solmuun uudella äänellä. Nyt mä pistin sen solmuun. Greeting Your Music tulee tähän. Stoppa siihen. Joo, se on samalla lailla toi Englanti pistää tänne Argentiinan solmuun, kun mä pistin tekoälyn nyt taas kerran solmuun. Katso, niin mä muistelin, että nämä ilmaiset osaa. Ymmärrän nyt täysin. Minä en pysty suoraan muuttamaan sitä ääntä, jolla puhelimesi lukee tavallista tekstiäni, mutta voin luoda sinulle valmiin musiikkikappaleen, jossa on laulua. Olen luonut sinulle juuri äsken laulun, jonka voit kuunnella suoraan tästä chatin kautta. Paina vain soittonappia alta. Linkki Google File Storage. No se teki kappaleen. Se teki siis kappaleen. Katon ilmasta, jos on laulaa ja sinäkin pyydä laulamaan Ukkonovaa. Se on riittävän yksinkertainen tekoäly, kun vähän 3-vuotias lapsi. Mutta se ei suostu laulamaan, että se tekee sitten kappaleen. No minkälaisen kappaleen mä voisin kysyä, että jos toi tekoäly, kertokaapas joku kappale. Ei mikään semmoinen, mikä on olemassa, vaan mikä olisi aihepiiri. Niin katsotaan, jos se onnistuisi tekemään. Tuossa nyt tuli ainakin kappale Valoa ikkunassa. Eikä ollut Tuomari Nurmion vai oliko se Tuomari Nurmion kappale Valo yössä? Hei, muistakaapa yläpeukut. Seppo, nyt täällä on koko päivä keskustelu melkein tekoälyn kanssa, niin pistähän nyt yläpeukkuu satamaan sieltä. Joo, jos teillä on toiveita joku kappale, minkä se tekisi, niin katsotaan. Mutta muistakaa se asiallisuus siinä, että tekoäly on tiukat rytmit. Ukkoneuvo saattaa olla tekijän suojattu kappale, ei sitä varmaan voi. No, kyllä tehdään se näin sitten. Voitko tehdä lyhyen kappaleen, missä Seppo kertoo, että hän ei anna yläpeukkuja? Kirjoita loppuun, mitä Seppo kertoo, niin luon kappaleen heti. Seppo ei halua antaa yläpeukkua, kun hän on katkera. En minä ala mitään yläpeukkuja Tee tosta laulu, lyhyt laulu. Kerpä ystävähän luottaa. Nyt se tekee Sepolle kappaleen tästä. Ja tämähän oli siis, mä kysyin, että minkä kappaleen, ja Seppo sanoi, että ei irtoa yläpeukku. Mä uskoin Seppo ja tein tämän kappaleen. Kai tämä Seppo tarkoitti sitä, että sä haluat tuommoisen kappaleen. Näin mä käsitin ainakin sen. Kappale on luotu ja valmis kuunneltavaksi. Linkki Google. Hieno kuva tuli. Pitäkö tunkkiin se alapeukku? Kuunnellaan. En minä ala mitään yläpeukkuja jakelemaan, kun oma elämä potkii päähän ja kaikki vain ärsyttää. Kun minua kerran harmittaa ja katkeruus painaa mieltä,
niin pitäköön tunkkinsa, on minulta ei yhtäkään peukkua heru. En minä ala mitään yläpeukkuja jakelemaan, kun oma elämä potkii päähän ja kaikki vain ärsyttää. Kun minua kerran harmittaa ja katkeruus painaa mieltä, niin pitäköön tunkkinsa, on minulta ei yhtäkään peukkua heru. No niin, Seppo, sait haluamasi laulun. Käsittääkseni halusit tuota laulua, mutta saatan erehtyäkin. Minäkin olen erehtyväinen. Kyllä se helposti tekee nuo kappaleet näkyä. Mä en ole muuten testannut tätä Geminiä tässä puhelimessa tolla tavalla. Eli mä oon käyttänyt vaan mulla on ollut se suljettuna toi Gemini ja olen käyttänyt nappia vaan tässä, mutta mä en tiedä miksi mä oon ottanut sen pois, että olisiko se lähettänyt sitten jotain viestejä tai joka paikkaan tunkenut, en tiedä. Joku syyhän siihen on ollut, miksi mä oon sen poistanut, mutta paitsi että nyt Kerppeni kävi pahat tilanteet, kun tämä lauluääni ei tullutkaan tuolla samalla äänellä, vaan tämä tuli eri äänellä. Joo, helppohan tuo musiikin teko nykyisin kyllä on, ei voi muuta sanoa. Pyytäisin sinua tekemään vielä yhden iskevän kappaleen. Ei tuolla tavalla. Pyytäisin sinua tekemään yhden kappaleen, missä Englanti voittaa Argentiinan jalkapallon kisoissa. Joo, mä oon sitä mieltä, että Englanti voittaa ja nyt tää tekee musiikin sen mukaisesti. Niin. Onhan tää hauska pelleily tää tekoälyn kanssa. Eli se on vaan niin. Jokuhan saattaa tästäkin pahoittaa mielensä, kun joku tekee tällaista, mutta tää on mun mielestä hauskaa. Hyvää viihdettä kyllä. Tässä on tekemäni kappale Englannin ja Argentiinan välisestä jalkapallokamppailusta ja Englannin voitosta. Voit kuunnella sen suoraan tässä chatissa. Linkki Google Files. Voitko tehdä sen suomen kielellä? Olen avustanut suomalaisia käyttäjiä digitaalisesti. Joo, pyysin äsken laulua, missä Englanti voittaa Argentiinan jalkapallossa, niin mä olisin niin kuin saulun sanat suomen kielellä tietysti. Ai Sinilakki käyttää Frameback-tekoa, se on tosi hyvä, se voi tehdä videoita, että pitempi kuin 1 minuuttia. Se ei myöskään ole rajoitettu, toimii offline, se ei tarvitse nettiä. Frameback. Kerppeni sanoo Argentiinaksi. Kerppeni ei aina periksi. Tekoäly ja Kerppeni ei aina kyllä periksi. Katsotaan, millainen laulu tästä nyt tulee suomen kielellä. Olen yrittänyt parhaani mukaan kääntää ja sovittaa kappaleen sanat suomeksi. Harjoittelen edelleen musiikin muokkaamista ja hienosäätöä, mutta Kysän vanhat haamut mielessä, nyt 6 luku kirjassa tässä. Tuolla taulu kirkkaana näyttää sen. Englanti voittaa, me huudetaan nimet, me huudetaan nimet. Siinä kuulit, Kerppä.
Framepack, katsotaan toi Framepack, onko se nyt ilmanen sitten? Yleensä nämä ei mikään ole. Ja osaako se suomeksi? Framepack AY. Tässä on tullut Litmedia, Pixverse, Artist.io. Eihän tää löydy tämmöstä nyt. Tuossa on Framepack AI tuolla. Se tuli mainoksiin muita. Nyt tulee mainoksia. Kokeillaan ihan huvikseen, mitä se virhe tuli heti. Virhe. Ai kuva pitää laittaa. No, katsotaan, mitä se tosta sanoo. No, mulla on toi Framepack, nyt mä lähdin työstämään tässä. Mä laitoin vaan, että iltalaulu armeijassa, se on aika huono promptit, mutta sillä nyt meni. Tää kyllä pukkaa mainoksia tää sivu niin saatanasti. Mä pistin tuon oman naamaan, en tiedä onko tääkään nyt oikein hyvä asia. Mutta katsotaan nyt. Uskotaan sua nyt tää hetki vielä. Viisi sekuntia jäljellä, niin katsotaan mitä se saa aikaiseksi. Suggestyistä avainläppöä CGU. Katsotaan 50%. 75. No niin, nyt pitäisi olla valmis tuotos. Rendering. No niin, mites mä kuulen tän? Kauhean hymy se teki. Ei oo ääni. Ääntä ei tuu. Ei tuu ääntä. Ladataan sitä johonkin. Katsotaan, jos se ääni tulee täältä. Ei tää kyllä ainakaan tää toimi. Täytyy ajan kanssa tutustua, ei tule ääni.
Framepackilla voi myös tehdä videon pelkästään kuvasta, sekin aika hauska on. Mä tein äsken tuossa, se ilmeisesti tuli vaan, mutta ääni siitä puuttuu. Mitä sä tähän sanot? Enter your continue setting, generate video. Katsotaan nyt, otetaan uusi kuva, otetaan jonkun toisen kuvan tuolla. Otetaan vaikka toimisemme, Make simake come alive, Cinemax motion smooth animation. Duration video frames per second. Ei tässä kyllä äänestä ole mitään puhetta. Jos ei ole ääntä, niin eikö se silloin sitten tee vaan? Tämä ei ilmeisesti ääntä laita ollenkaan. Seppo sanoi, että onkohan kukaan vielä joutunut lataamaan, kun taistelut liikaa tekoälyn kanssa. Meinaatko Seppo, että semmoiset merkit täällä alkaisi olemaan? Mutta tässä ei ainakaan ääntä saa tässä suoraan mistään. Eli en tiedä sitten. Joo, mutta tässä ei ääntä tule kyllä mistään. Tässä semmoista vaihtoehtoa tässä ei ole. Otetaan me teille toisen kerran vielä, mutta ei tämä anna mistään ääntä. Se pitäisi varmaan erikseen sitten laittaa jostain muualta. Näissä on aina, kun on jotain tekoäly, niin on aina joku puute. Sama mikä on. Kyllä se hieno videon tästä teki, ei siinä mitään syö mansikoita, mutta ei tässä ääntä ole. Tässä ei ole edes äänikään. Kato Framepack Voice. Tämä veti ihan eri Joo, sekin meni Artboxissa video, eli sitten ei mene samaan. Mutta kyllä tämä tosiaan saa tehtyä videon kyllä aika nopeasti, syö mansikoita tuossa. Mutta ääntä siihen ei tule. Selitäpä se Sinilakki, ääntä ei tule tosta ainakaan. Mutta en mä nyt hirveästi jaksa perehtyä. Täytyy katsoa. Mä laitoin sen tuon kirjaimerkkiin, että kyllä se joku videopätkä voi tietysti tehdä. Periaatteessa voisi tehdä niinkin, että tekisi laulun jollain toisella ohjelmalla ja sitten tuosta vaan videon pätkät sinne. Voisi toimia mutta aika hyvin. Ainakaan toi ohjelma ei yhtään pistänyt hanttiin, kun mä latasin siihen kuvan. Katsotaan muuten, jos mä lataan sinne mun mielestä mulla on tää joku poliitikon kuva. Onko mulla täällä jossain? Tuolta löytyy. Okay.
En mä nyt tietysti löydä tästä, ei mun tänne kohdalla sitten taas olekaan. Voi. Kokeillaan tosta vaikka toi on ainakin tuttu tuonne Korten Ranseon kuva, niin. Katsotaan miten se siihen teki. Täällä on helppo nyt tehdä sit poliittisia videoita, että panisi musiikin vaan erikseen ja niin edespäin. Kyllä tää suostuu sen tekemään jo. Aha, no niin. Joo, näköjään pystyy tekemään politiikoistakin ihan tämmöisiä videoita, liikkuvia videoita. Mä kokeilin Korten Ramseyllä tehdä. Täytyy ottaa tuota harkintaa joku päivä, kun on sellainen tyhjä päivä, niin voisi vähän testailla erilaisia videosysteemejä. Mutta äänet sitten laittaa eri ohjelmalla vaan. Otas vielä tosta. Mä oon joskus tehnyt näitä jollain ohjelmalla, mutta kokeillaan tuota. Tämä on kyllä huono kuva. Virhe ja kuvan laatu oli ihan huono. Joo, ei tää ihan mitään kuvia vaan hyväksy näköjään. Täytyy olla kuvan resoluutio ihmisen hyvä. Ai, mulla meni limitit jo täyteen. Okei. Sepä siitä. Joo, noita ohjelmia. Mulla on siis 10 tekoälyä, mitä mä oon testannut äänijuttuja. Että nehän muuttuu joka kuukausi ja uudet paremmat ja käytettävämmät. Onhan mä noita Sinilakkia aika paljon käyttänyt kaiken näköisiä. Mulla on ollut jopa noita muutama maksullinenkin versio, mutta mä oon todennut äkkiä, että niissäkin on aina ne omat rajoitteensa. Eli jos et ole huomannut, mä oon tehnyt tekoälyvideoitakin vaikka kuinka paljon ja eri äänille ja kaiken näköistä. Kyllä noita on tehty. Mutta mä nyt testasin vaan, että kyllä toi jossain kohti voi toimia, mutta nyt siinä tuli jo rajoitteet vastaan, että liian monta tein sitten, niin se esti sen sitten. Joo. Tämähän on näitä. Eihän mulla sille ole nyt mitään niin kuin silleen, että hirveätä hinkua tehdä noita tekoälyvideoita, että niitä on tehty aika paljon ja mä en tiedä, onko siinä mullakin tie kuljettu loppuun noissa tekoälyvideoissa. Se on nyt kiva niin kuin vähän aikaa, mutta Sinilakkoiset Flow on toinen, mikä ilmenee rajoituksia ainakaan toistaiseksi. Joo, on noita paljon, mä oon käyttänyt monta ohjelmaa. Mutta yleensä niissä käy niin, että jossain vaiheessa se menee maksulliseksi. Eli ja sitten nuo käyttörajat on aina. Monesti kun sä teet videoa, sä huomaat, ettei se rendaa sitä ihan oikein ja teet uudestaan, niin käyttörajat tulee vastaan. Mutta periaatteessa jos haluaisi tehdä hyviä tekoälyvideoita,
niin pitäisi olla maksullinen versio. Kyllä se vaan näin on. Eli ilmaiset on ilmaisia. Jos meinaa sen niin kuin ammatillisesti tehdä tekoälyvideoita, niin kyllä se vaatii maksulliset versiot. Katesot yksikään jalkapallon maailmanmestari voittanut joukkueelle saavuttanut kultaa ulkomaalaisen päävalmentajan johdolla. Tuchel sanoi, olen pahoillani, minulla on saksalainen passi. Voi sahata. Katja kaivoi tommosen tiedon tuolta. Katja heittää taas löylyä aika tiukasti peliin. Katso, siinä meni englannin vai? Ai saatana, olipa paha. Täällä on nyt salaliittoteoria myöskin Argentiinasta, Katja. Täällä lukee, että FIFA on tarkoituksella Argentiinaa suosio näissä kisoissa, että se pääsisi pitemmälle. Eli se on niin kuin Taaklainerin mukaan herännyt teoriat siitä, että kansainvälinen jalkapallo FIFA on suosinut Argentiinaa Messiä niin, että joukkueeseen supertähti etenisivät mahdollisimman pitkälle meneillä olevassa MM-turnauksista. Ottelu Englannin mediassa on puskettu salaliittoteoriat Argentiinassa erotuomareista. Vettä myllyyn lisättiin erätuomarin valinta. Yhdysvaltain Ismail Elfrat toimi illan päätuomarina Englannin ja Argentiinan pelissä. Efratin ja Messin välinen pintapuolinen yhteys on, sillä Messi on pelatessa Inter Miami on voittanut kaikki ottelunsa, jossa Efrat on ollut erotuomarina. Miltäs Katja kuulostaa? Messin Inter Milan on voittanut kaikki ottelut, missä Elfart on ollut erotuomarina. Ja Sunissa illan ottelun toivottiin eurooppalaista erotuomaria, sillä MSN tuomari Elfart tunnetaan ainoastaan Messin ja Rodrigo Paulin. Elfartia kutsuttiin myös kokemattomaksi. Elfart tuntee ainoastaan Messin ja Rodrigo Paulin. Pelot Argentiinan suosimista MM-kisoissa nousivat, kun FIFA varmisti, että Lionel Messin lempierotuomari tuomitsee Englannin huippu-urheilun välierän. Jumalauta! Se on siis ton Messin lempierotuomari vielä. Leppo sanoi, että Ismail Aifrayer. Eikö se ole mielenkiintoista siis toi, että Messin lempituomari on sitten tuomitsemassa tota ottelua? No sanon minä kyllä. Katso, sitten meni vikatkin rippeen Englannilta. Englanti on niin hyvässä kunnossa, että siinä ei haittaa, vaikka ne yrittää koplata siellä. Mutta nyt täytyy Katja sitten katsoa suurennuslasilla tuon tuomarin toimintaa. Ja muistat sinäkin olla nyt sitten tarkkana, että myönnät sitten vaan, että Messiä suosittiin taas. Mä sanoin, että Englanti ottaa tuossa punaisen kortin ja keltaisia kortteja tuossa pelissä. Mä sanoin se jo ennen kuin peli alkaa, mutta silti uskon, että Englanti sen voittaa. Sen tietää Seppokin, vaikka ei ole samaa mieltä.
Jos mulle jäi kuulokkeet päähän kaiku, niin saatanas. Joo. Hyvin tässä on mennyt aika tässä niin odotellessa, kun on tässä höpötellyt niitä näitä. Ja ehdottomasti jännä peli. Tänään mä en tee kyllä mitään lohturuokaa tuohon peliin. Mä tein eilen sitä mummon ranskalaisia ja pistin HK sinistä paloja sinne ja sitten täytyy sanoa kyllä, että oli vähän niin kuin huono juttu ja tuntui, että maha on kyllä ihan täysi ja ei ollut oikein hyvä juttu toi. Ja sitten siinä on se, että jos syöt ollaan tukevasti illalla, niin mitä sitten tapahtuu? Peli kun alkaa, niin rupeaa ramasemaan. Kerppeni sanoi, että täällä jo tuomari naulitaan vaikka ottelua parisen tuntia. Myönnetään Kerppeni, tämä myönnetään. Joo, pakkohan se on myöntää tämä asia. Mutta onhan se nyt outoa, että semmoinen tuomari, mikä on Messin mielestä hyvä tuomari, niin osuu tuohon peliin, niin ei se nyt ihan sattumaa kyllä voi olla. Musta tuntuu, että näissä kisoissa on aika vähän sattumia kuitenkin. Eli jos mietitte kuitenkin, niin Katja, sä iltapalaksi vaan pari voikukkaa pihalta, tosin niitä ei taida enää ollakaan. Ei taida, ne on menneen kesän lumia ne voikukat kyllä. Voikukka kyllä nousee aikaisin keväällä ja äkkiä ne kukki ja sitten se on siinä. Sitten ne jää odottamaan seuraavaa kevättä. Mä muuten luin tuossa hauskan vitsin. Katsotaan osaanko mä sanoa sen yhtä hauskasti. Mutta tämähän näitä tietysti, miten mä nyt sanoin sen. Sanotaan nyt vaikka näin se. Helsinkiläinen, tamperelainen ja turkulainen joutui vankilaan 10 vuodeksi. Ja sitten niillä oli yksi toivomus, mitä ne haluaa 10 vuoden ajaksi sinne selliin. Niin tamperelainen sanoi, että hän haluaa sinne hyvännäköisen naisen selliin. No, sinne tuotiin hyvännäköinen nainen ja työnnettiin tamperelaisen kanssa selliin. Ja sitten helsinkiläinen halusi tietokirjoja paljon, että hän voi lukea siellä, niin hänelle tuotiin tietokirjoja sinne selli täyteen ja lyötiin ovi kiinni. Ja sitten oli turkulaisen vuoro ja siltä kysyttiin, että mitä sä haluat sinne. Niin turkulainen sanoi, että mä haluan tupakkaa niin, että se riittää koko sen 10 vuoden ajaksi. No se sai tupakkaa sinne ja luukku lyötiin kiinni. No sitten meni sinne 10 vuotta ja avattiin nämä sellien ovet ja tamperilaiselle avattiin ensin ja se tuli sieltä, sillä oli 3 lasta ja kaunis nainen mukana, se tuli ulos sieltä. Ja sitten avattiin helsinkiläiselle ovi, niin helsinkiläinen tuli sieltä ulos filosofian maisterina, se oli lukenut kaikki tutkinnot läpi. Ja sitten avattiin turkulaisen sellin ovi, niin turkulainen sanoi, onks tikui? Joo, jostain tämä tuli tämä vitsi. Mä en tiedä, kerroinko mä siihen oikein. No aika lähelle kuitenkin. No. Joo, en mä tiedä jännittääkö mua tää peli. Musta tuntuu vaan, että Englanti vie tän nyt. Katsotaan niin, tupakki ei oikein saa sytytettyä ilman tikkuja tai sytkäriä. Ei saa kyllä.
Mutta koko ajan turkulaisille riitti tupakat kuitenkin, ei siitä ole kiinni. Joo. Pitäisikö Katja huomenna ottaa sitten aamusta vielä tämä puntarointilähetys? Vähän niin kuin jälkilöylyt siitäkin lähetyksestä. Miten nuo kisat muuten etenee, koska se loppuottelu Espanja-Englanti onkaan sitten? Katsotaanpa. Hyvä muuten, että nämä tulee nyt tälle ihmisten aikoina pelit, ettei mitään yölähetyksiä, niin olisi se 19.7. Siinä tulee ensin pronssiottelu. Jos on yöllä, ei silloin niin väliä. Ensi viikon sunnuntai, siis tämän viikon sunnuntaina on toi pronssiottelu 22.00 on sitten Espanja-Englanti-peli. Tosin osa katsojista on siitä eri mieltä, mutta tämmöistä on. Tässä muuten piti siirtää tuota kaappia. Se on täynnä tavaraa, siis oikeasti täynnä tavaraa. Siellä on kaiken näköistä työkalua ja porakonetta ja ties mitä. Niin piti siirtää vähän, että mä saan ton Mokkulan johdon tonne toiseen töpseliin. Se oli vähän väärä huonossa paikkaa. Niin toista kun mä otin kiinni tuosta kaapista ja rupesin siinä siirtää, se mennessä hajoaa niin oikeasti käsiin. Se oli niin painavaa tavaraa sisällä, että nämä ovet ja muut meni ihan voi sanoa melkein mutkalle, mutta sain kuitenkin pidettyä se ehjänä. Oli vähän oma hommansa kyllä siirtää totakin. Ja sitä pitäisi periaatteessa vielä siirtää sen muutaman sentin, mutta katsotaan nyt, en mä tänään ala sitä siirtellä. Siinkin pitää olla hyvässä iskussa, kun siirtää, että mä hajota kaappia. Kärppäni, sä oot mielenkiintoista, olisi tietääpä, onko FIFA kääräsee näistä kisoista. Mutta tehdäänkö me Kärppäni sillä tiedolla mitään, koska eihän me tiedetä periaatteessa kustannusrakennettakaan eikä mitään muutakaan. Mun mielestä hyvät tienaavat, hyvää bisnestä se on ja ihmiset maksaa siitä, että ne näkee. Eihän tuossa mitään niinku väärää sinänsä ole. Eli sehän on showta. Ja jotkut maksaa siitä, että pääsee sitä kattoa ja telkkarit maksaa. Ei kai siinä mitään. Katsotaan, että joo, ei noin lastulevystä tehdyt oikein kestä siirtelyä. Ei kyllä kestä. Ei niitä ole käyttöä varten tehty. Mutta joo, tosiaan, mitä silloin välikärppäni, mitä ne tienaa? Että sehän on, ne tienaa sen, minkä ne on ansainnut. Ei siinä sen kummallisempaa. Eli ei mua ainakaan, ihan sama vaikka saisi chiliona miljardia, niin se ihan sama mulle ainakin on. Et miettikää nyt, jos se menisi sillä tavalla se raha, että mitä ihmiset sois niiden saavan, niin, mutta kuitenkin ne itse maksaa niistä lipuista. Kato niin, finaalit on halvimmat liput $4,500, kalleimmat 188 000. Ja Kärppäni nyt tarkkana, kun sä mietit paljonko nuo kisat maksaa, tai paljonko niistä tulee rahaa, niin mieti paljonko tämä Venäjä-Ukraina-sota maksaa. Eli paljonko Venäjä maksaa jokaisesta pommista, joka päivä niitä menee 10, jos ei satoja, niin mitä se maksaa? Ja se ei ole silleen siis samalla tavalla enää sit viihdettä se homma siellä. Eli ainahan kaikki maksaa. Oliko se nyt, että avaruuteenkin lähti taas uusia henkilöitä sinne? Ja aika mielenkiintoista sinänsä tuossa on se, kun me tiedämme, että USA ja Venäjä on vähän niin kuin tukkanuottasilla, niin kuitenkin ne pystyy avaruuteen menemään niin kuin sekä jenkit että venäjät samassa laitteessa vielä. Sinilakkisat on kyllä liput hinnoissaan. Kärppäni sanoo, että ihmismerkkiä enkä ei mitata rahalla. Kyllä Kärppäni mitataan. Se on ainut mittari siihen ihmisenkin on raha.
Eli kuten me katsottiin nyt, niin esimerkiksi syöpäsairaiden lääkkeitä Kela ei korvaa kaikkia, niin kyllähän siinä mitataan rahassa se ihmishenki. Eli näin se vaan on. Ja ainahan rikkaat on saanut parempaa terveydenhoitoa kuin köyhät. Et nykypäivänäkin, Körppeni, niin kun olet rikas, niin sulla on lääkäri, tulee kotikäynnille, niin kuin entisaikaan. Entisaikaan se oli ehkä vielä yleisempää se kotikäynti, mutta nykypäivänäkin, jos sulla on tarpeeksi sitä rahaa, niin lääkärihän tulee kotikäynnille mittaamaan kuumeen. Näin se vaan on. Sinilakiset festarit on nykyään ihan järjettömän kalliita. Mutta se on ilmeisesti siinäkin Sinilakki se, että joku maksaa niistä lipuista, niin silloin on oikein hintaisia. Että sitten vasta kun ihmiset jättää liput ostamatta, niin se on liian kallista. Siihen asti kun liput menee kaupaksi, niin ne on sopiva hintaisia. Tuossakin katoin, oli joku musiikkiesitys, oli Tampereella, en mä muista, oliko se nyt Eppu Normaali joku viimeisen esitys tai mitä, niin puolessa tunnissa oli, alle senkin oli liput myyty loppuun, niin ne oli oikeasti hyvin hinnoiteltu. Oliko liian halpoja jopa? Katja sanoi, että hei, siinä oli väärin käsitys. Edellinen hallitus siirsi korvausvastuun Kelalta hyvinvointialueelle, eli ei kukaan jää ilman maksaja, vaan vaihtuu. No Katja, kyllä toi tarkoittaa sitä, että hyvinvointialueet taktikoi tuossa sitten, eli näin mä luulisin. Miten ne hyvinvointialueet korvaisi, kun on Kela korvaa, niin miten se hyvinvointialue tekisi sen? Sanoppa Katja se. Eli jos henkilö menee lääkäriin ja sille määrätään syöpälääkkeitä ja Kela ei niitä korvaa, niin miten se hyvinvointialue ne korvaa? Eihän siellä ole mitään semmoista kassaa, mistä maksetaan ja annetaan, eikä maksulappuja, maksusitoumuksia. Eli miten se käytännössä toteutuu sitten se homma? Sinilakki sanoi, että meillä käy lääkäri kotona, olenko siis rikas, noin omasta mielestä Vantaalla vaan hyvät palvelut vanhuksille. Onko se siis Sinilakki lääkäri vai terveydenhoitaja? En mä ole kyllä tiennyt, että lääkärit tekee kotikäyntiä. Kerppeni sanoi, että kansainvälistä jalkapalloliitto FIFA ravistoivat korruptioskandaali paljastui 2015. Tätä ajoin takaa. Niin, se on selkeää, että sillä tavalla sitä tehdään tulosta. Tekevätkö lääkärit julkisella puolella vielä kotikäyntejä? Kyllä tekevät. Julkisella puolella, kuten hyvinvointialueiden terveysasemilla ja sairaaloissa, työskentelee edelleen suuri määrä lääkäreitä, vaikka alalla Niin, siis terveysasemilla ja sairaaloissa on, mutta tekeekö ne kotikäyntejä? Kyllä, suurin osa suomalaisista Koita nyt ymmärtää, tekeekö ne kotikäyntejä? Kyllä tekevät, mutta rajoitetusti. Lääkärien kotikäyntejä järjestetään pääasiassa kotihoidon, kotisairaalan ja saattohoidon asiakkaille, jotka eivät pysty liikkumaan terveysasemalle. Kuinka yleistä tämä on? Lääkärin kotikäynnit ovat nykyään erittäin harvinaisia. Ylivoimaisesti suurin osa kotikäynneistä on hoitajien tekemiä. Tavallisen terveysasemapotilaan kohdalla lääkäri ei tule kotiin juuri koskaan, vaan käynnit on varattu lähes täysin kotisairaalan, saattohoidon ja säännöllisen kotihoidon piirissä oleville erittäin huonokuntoisille potilaille. Niin terveysasemapotilaan kohdalla lääkäri ei tule juuri koskaan. Tarkoittaako sitä, että kuitenkin jossain tapauksessa lääkäri saattaa tulla? Kyllä. Joissakin erityistilanteissa lääkäri saattaa tulla kotikäynnille. Tämä on mahdollista pääasiassa seuraavissa tapauksissa. Kotisairaalahoito. Jos potilas on siirretty sairaalasta kotisairaalan asiakkaaksi, esimerkiksi suonen sisäistä lääkehoitoa varten, lääkäri voi tehdä arviointikäynnin kotiin. Saattohoito. Kotona tapahtuvassa saattohoidossa lääkäri voi vierailla potilaan luona kivunhoidon ja muiden oireiden arvioimiseksi. Säännöllinen kotihoito.
Joillakin hyvinvointialueilla kotihoidon lääkäri tekee suunniteltuja arviointikäyntejä kaikkein huonokuntoisimpien monisairaiden potilaiden luokse. Joo, kyllä tämän mukaan niin ne tekee vielä niitä. Joo, kyllä pitää paikkansa. Erittäin hyvin sanottu iltaa täällä kävelyitä. Toivottavasti nappikuulokkeiden akku riittää kuunnella liveen. Katja sanoo, että veikkaan, että syöpähoidot korvataan niin, että se on hintaa siellä hyvinvointialueella sen verran halvempaa kuin mitä Kela olisi korvan. Mutta kysehän on lääkkeistä, Katja, eikä hoidosta. Ei ollut syöpähoidosta, vaan lääkkeistä kyse, syöpälääkkeistä. Eli sitä mä tarkoitan, että miten hän sitten käytännössä sen hoitaa. Sinilakki sanoo, että tekevät kotikäyntiä niille, joilla on liikkumisvaikeus ja oma äiti invalidi sekä sokea. Joo, näköjään niin se sanoo tekoäly. En kyllä tiennyt, että niitä on enää. Että ei ole pelkästään rikkailla sitten toi huvi. Seppo sanoi, että anna sen vastata, vaikka vastaus ei miellytäkään. Seppo ei taas ymmärtänyt, että tekoäly lähtee vastaan eri asiaan, mihin mä kysyn. Ei mulla ole mitään järkeä kuunnella sitä vastausta. Eli jos mä kysyn, että tekeekö lääkärit vielä kotikäyntejä ja se rupeaa sanomaan, että terveysasemille ja sairaaloissa on vielä lääkäreitä, niin eihän se ole vastaus. Vaan se tekoäly meni ihan eri aiheeseen. Että Seppo tässä kokeneena tekoälyn käyttäjänä, niin mä en anna sen vastaan enää puuta heinää, jos mä kysyn jotain. Eli Seppo olisi halunnut sen vastauksen kuulla, mikä ei ollut vastaus minun kysymykseeni. Mutta mun mielestä tekoäly vastasi tässä ihan hyvin, kun mä sitten kysyin painosti uudestaan vastaamaan. Eli Sinilakki sanoi näin ja piti paikkansa, tekoälyn mielestä piti paikkansa. Kerppeen sanoi vuoden 2026 turnauksen osuuden arvointuvan liitolle 9 miljardin dollarin tulot. Kaatiset Kelan muutoksen taustalla lain tulkinta. Syöpälääkkeet jaetaan seuraavasti. Sairaalassa annettavat lääkkeet, jotka ovat terveydenhuollon ammattilainen antaa sairaalassa. Suonen sisäiset sytostaattiset tiputukset kuuluvat hyvinvointialueen perusrahoitukseen. Niistä ei voi kirjoittaa erillistä reseptiä apteekkiin, eikä niitä voi saada Kela-korvausta. Kotimäärätyt syöpälääkkeet. Jos syöpälääkkeen tapetetaan muullakin, joka itse asiassa kokonaan voi edelleen saada sitä Kela-korvausta. Kelan korvaustelma toimii normaalisti apteekista. Seppo sanoi, että ihan samalla tavalla hoito jatkossa pillerin pyörittäjät vaihtuu. Joo, en tiedä, en ole perehtynyt tuohon. Mutta kyllä se aina epäilys, kun tehdään muutoksia, niin se aina heikentää yleisöpalveluita. Näin se on joka asiassa, varsinkin terveydenhuollossa. Eli muutoksilla on taipumusta heikentää palveluja. Näin se vaan on. Koska rahaa siihen merkitsee, kun oliko se Kerppänen sanoi, että rahalla ei voi ihmishengelle olla merkitystä, se on rahallista, niin kyllä sillä on. Eli kyllä terveyskeskukset laskee, että paljonko pistetään ihmisten hoitamiseen ja paljon mistä yritetään selviä niin kuin luonnollisen poistuman kautta. Se on vaan kylmää faktaa. Ja mitä enemmän rahaa ja mitä tunnetumpi olet, niin sitä parempaa hoitoa sä saat. Paitsi Tapani Kansalla se ei kyllä toiminut. Eikä Bonnie Tylerillä. Eli siinä ei aina teho se sama juttu. Sinilläkin sanoi, että epäilyttä, onko siihen hyvin varaa, kun nyt kaikesta on nyt säästetty. No sitä mä mietin kanssa, että kun tehdään noita muutoksia, niin se on sitten jossain vaiheessa, että sitä rahaa ei sitten olekaan. Ja kyllä se vaan tämmöistä on tämä elämä. Mutta toivotaan nyt, että onhan toi siis mun mielestä niin kuin sivistyneen yhteiskunnan juttu, että jos on joku syöpä tai tämmöinen, niin kyllä siihen pitää hoitaa ja keksiä parhaat lääkkeet. Et kyllä mä oon sitä mieltä. Ihmisellä on kuitenkin yksi elämä, jos sen syövä ja muun tämmöisen saa, niin kyllä se vaan pitää yhteiskunnan varoilla hoitaa. Vai mitä Seppo on tästä mieltä? Voiko siinä ajatella, että ihmiset on eriarvoisia? Vaikka todellisuudessa toki ne onkin, mutta ainakin näin korulauseissa pitäisi ihmisten olla samanarvoisia. Sinilläkin sanoo, että voidaan esimerkiksi priorisoida, kelle hoitoa annetaan. Joo, sitä mä just mietin. Sitä on jo nykypäivänä tehdään. Kerppeni sanoi, että hyvinvointialue show kaatuu mahdottomuuteen. Niin, se on vähän kaikki kaatuu. Tämä koko maailma on mennyt niin huonoksi, että joo, se on kyllä.
Me ollaan hävitty tää peli. Kattisaat potkupalli-uutinen väliin. Espanjan jalkapallomaajoukkue ykkösetti Lamine Yamal yritettiin ryöstää piakkoin sen jälkeen, kun Espanja oli edennyt jalkapallon MM-kisan finaaliin. Lehden mukaan 2 naamioita miestä kiipisivät Yamalin ympäröivälle muurille. Miehet havaittiin tässä vaiheessa valvontakameran avulla ja Yamalin yksityiset turvallisuushenkilöt hälyttivät poliisit. Voi saatana tommosti vielä. Kyllä tämä maailma on sairas. Sinne, että esimerkiksi leikkaukseen ei välttämättä pääse, jos on iäkäs. Esimerkiksi lonkkaleikkaus on yksi sellainen, missä ikärasismi on läsnä. Paitsi, että sinilakki lonkkaleikkaukseen vuoden jonotuksella kyllä yleensä pääsee, koska siinä tulee se hoitotakuu, mitä näiden kuntien on pakko noudattaa, ettei ne saa kovia sakkoja. Mutta voi olla sitten, että ikään kuin rupeaa 90, niin ei enää tehdä. Missä iässä ihmiselle lonkkaleikkaukseen ei enää pääse? Onko siellä joku ikä lakisääteinen? Nyt mä kysyn jo väärin lakisääteinen. Suomessa ei ole lakisääteistä yläikärajaa lonkkaleikkaukselle. Päätös leikkauksesta perustuu aina ikävuosien sijaan potilaan yleiseen terveydentilaan, toimintakykyyn ja nukutusriskeihin estää. Eli 90 ei kovin herkästi lähdetä enää lonkkaleikkausta tekemään. Kyllä, yli 90-vuotiaille suunniteltuja elektiivisiä tekonivelleikkauksia tehdään selvästi harvemmin suurentuneiden nukutus-, sydän- ja muiden leikkausriskien vuoksi. Kuitenkin lonkkamurtuman sattuessa leikkaus on lähes aina välitön pakkohoito myös 90-vuotiaalle, jotta potilas pääsee takaisin jalkeille eikä jää vuodepotilaaksi. Joo, mä en lonkkamurtumasta puhunut, vaan näin tekonivelleikkaus, jos on kulumaa tuolla lonkassa. Suunniteltua lonkan tekonivelleikkausta tehdään yli 90-vuotiaille erittäin harvoin. Riski-hyötysuhde arvioidaan tarkasti ja leikkaukseen ryhdytään vain, jos potilaan yleiskunto on poikkeuksellisen hyvä ja kivunhoito muuten mahdotonta. Joo, 90 ei oikein enää tehdä sitten sitä. Kyllä se, mutta se ei välttämättä perustu ikärasismiin, se voi siihen huonokuntoisuuteen ja sitten kun nukutetaan ja muuhun ja siitä toipuminen voi olla aika hankalaa. Eli mutta jos kovat kivut, niin saatetaan tehdä. Katisan ja voihan lääkärit tuossa kepuloida, keksivät jonkun syyn, ettei ole hyötyä, muun muassa sairauksia ja muuta, kyllä. Kerppeni sanoo, että onko tämä nuorempi sisko ääni kuulostaa vieläkin hunajaamaan. Voi vitsi Kerppeni, mä vaihdoin tuon äänen, kun sä olit liian ihastunut tuohon tekoälyääneen, vaihdoin toiseen ja nyt se ihastuu tähänkin jo. Jumala, onko Kerppeni semmoinen, että ihastuu kaikkiin, jotka sen kanssa keskustelee vaan, naishenkilöt? Joo, Kerppeni ihastui edelliseen tekoälyääneen, mä vaihdoin sen, nyt se ihastuu tähänkin jo. Sinilakki saat itse tiedän tapauksia, joissa lekuria ovat todennut, että leikkauksesta ei ole tässä iässä hyötyä. Niin se voi olla kyllä näinkin, että lääkkeillä saadaan kipu pois. Kantisot selkäleikkaus on sellainen, mitä ei lähdetä tekemään nykyään oikein minkään ikäisille. No tätä mä en ole kyllä tiennyt. Mutta se voi olla, että niiden lopputulos ei ole sitten kovin hyvä kuitenkaan. Kantisot en tiedä, onko sitten todettu, että ne oikeasti auta sitten kovin pitkäksi aikaa. Niin voi olla kyllä. Tuo selkäkipuhan on, mehän suomalaiset ollaan aika pitkäselkäinen kansa. Eli sieltä on niitä juuria väännetty suosta irti, niin meillä on pitkä selkä, niin siihen väkisinkin tulee aina kaiken näköistä. On mullakin väli toi selkä kipeä, se ei johdu siitä kuntosalireenistä. Eli mulla ei ole kuntosalilla kyllä kun kerran mennyt selkeä, sekin oli omaa hölmöyttä, mutta muuten kun on pitkä selkä ja niin edespäin, niin aina välillä se selkä vaan kipeytyy. Ja näin nykyään tuolitkin on niin saatana huonon mallisia. Tämä on hyvä tämä tietokonetuoli. Tämähän silloin yhdessä lähetyksessä aikoinaan tuli hankittua, kun se oli homeessa se, minkä mä ekana hain.
ja niin edespäin. Tämä on ollut kyllä erittäin hyvä. Olikohan tämä nyt iskun tavaraa? Todella hyvä on tämä ollut. Mutta tuossa kun telkkari katsoo, niin sama mikä tuolimerkki, mä jotenkin könötän siinä, että siinä tulee aina selkä vähän kipeäksi. Kerppen sanoo, että joo, näinhän terveydenhuollossa menetellään. Katja sanoi, että liika istuminen ei ole hyväksi. Nyt oli Katja semmoinen tutkimus tehty, eli oli verrokkiryhmä. Eli siellä oli semmoisia henkilöitä, jotka iäkkäänä harrastaa paljon liikuntaa, ja sitten oli semmoisia, jotka ei harrasta juuri ollenkaan. Niin se liikunta ei tuonut lisää vuosia elämään. Eli se ei ollutkaan mikään ratkaisu siihen, että tulee lisää vuosia. Eli kun sanotaan aina, että aina kannattaa liikkua ja muuta, tulee lisää elinvuosia, niin tutkimuksen mukaan näin ei kuitenkaan tapahdu. Eli ne, jotka ei liikkunut lähes lainkaan, elivät jopa pitemmän iän. Eli tämä on mielenkiintoinen tutkimus, eli sinällään urheilu ja liikunta ei tuo lisää ikävuosia. Mutta toki liikunta ja urheilu tuo niin sanotusti parempia vuosia, eli pysyy paremmin niin kuin liikuntakuntoisena, mutta ikävuosi ei tule lisää. Eli voit Katja hyvin tänään lyödä vaan jalat pöydälle ja ottaa lihapiirakkaa ja katsoo jalkapalloa, ettei ei tarvitse mitään välilenkkiä tehdä. Ai niin, sulla on ne koirat, sä joudut tekemään välilenkkiä, mutta kuitenkin. Kerppenen, jos sitten leikataan, niin ilmenee halvausoireita. Siniläköiset naapurin ukko painaa rollattori, ikä on vasta 68, mutta leikkaukset ei ole päässyt, vaikka lonkkien vuoksi ei pysty ilman tukea liikkumaan. Kerppeen, joo, jos leikot ei ole kunnossa, sekin estää leikkauksen. Katja sanoo, tuohon ihmeellinen tulos. Ei Katja sinänsä, eihän tuo liikunta ole mikään niin kuin elämää lisäävä tekijä. Eli se on vaan, että se elämän laatu voi olla parempaa, kun pääsee liikkumaan ja kulkemaan. Mutta tuossa oli verrokkiryhmät ja ne, jotka ei harrastanut oikeastaan mitään muuta kuin istu ja kökötti, niin elivät jopa pitemmän iän. Toki poikkeuksia on kumpaankin suuntaan aina. Mutta olihan se niin kuin se Arskakin, kun eli se oli kyllä ollut jossain laivalla töissä tai jossain satamassa, mutta kuitenkin eli pitkäksi, niin sehän siinä 60 jälkeen ja muuta, niin sehän juoksi baareissa, joi kaljaa ja poltti tupakkaa ja silti se eli Suomen vanhin mies taisi olla. Eli sillä se ei vaikuttanut tupakoita eikä kaljan juontikaan. Mutta ihminen on vähän semmoinen omituinen olio kaiken kaikkiaan. Ja jotkuhan uskoo tämmöiseen Vita ja Pro-mainoksiinkin, että voi helvetti sentään, että kyllä se vaan kertoo, että ihmiskunta on kovin kehittynyt, että ne uskoo edelleen näihin tämmöisiin. Munkin aikana on niin paljon ollut ja öljyseikkihän oli paras näistä. Se teki niin hyvää öljyä jäteöljystä, että se lähti aitsit ja kaitsit. Kerppeni sanot hölynpölyä. Mihin sä perustat tänä sanomasi, Kerppeni? Katja sanoi, että oliko se mikä Järvenpäässä ollut, siellä tehtiin jotain juttuja, se oli Paaris Kalja ja täytti 102. Joo, oli. Se oli Arska, joo, kyllä, Järvenpäässä. Kerppeni, ei se hölynpölyä ole. Niin Vitaeprot, niin on joo, se on totta. Ja mä oon nyt kallistunut samalle suunnalle nämä proteiinijuomat. Et miettikää, jumalauta, kun menette kauppaan, niin siellä tehdään nyt jo tehdään tämmöisiä pikaruokia, mitkä on proteiinipitoisia. Ihan jumalauta oikeasti. Eli proteiinista on tullut niin iso juttu, että tehdään proteiinijuomaa. Ja tavalliselle ihmiselle on ihan turha syödä mitään lisää proteiinia. Minäkään esimerkiksi en syö mitään lisää proteiinia, vaikka käyn kuntosalilla. Joskus on silloin ottanut sillä tavalla lisäproteiinia, jos mä oon syönyt muuten huonosti, enkä ole ehtinyt syömään, mutta muuten ihan tavallista kotiruokaa. Tai siis on sitä tietysti syöty näissä huoltoasemilla ja niin edespäin, mutta mä pidän niitä täysin turhana tavalliselle ihmiselle, noita proteiinivalmisteita.
Sitten jos on joku ruokavaliossa, että syö jotain herneitä koko elämänsä, niin sitten ehkä, mutta ei tavallinen ihminen. Mä mietin, kun ajatteko tuonne kuntosalille menee mummo treenaamaan, tulee personal reinari siihen, niin sille myydään tämmöinen 5 kilon purkki proteiinia ja kauhea vesipullo mukaan ja ihan oikeasti. Mummo tulee siinä ja pari kertaa nytkyttää laitetta, niin lähtee pois, niin sillä on semmoinen 5 kilon tonkka proteiinia ja 3 litran vesipurkki. Ei jumalauta, mutta tämä on ihan niin kuin, vähän mä tietysti kärjistän, mutta näin se vaan on. Mitäs Kerppinen olet mieltä, kun mummo tulee eka kertaa kuntosaliin, niin onko eikä homma myydä sille proteiinia ja piristäjiä ja vesipulloa ja niin edespäin? Joo. Kerppinen saa lihaa, kalaa, juustoa ja kananmunia, niin siinähän ne on sitten. Kun normaali ihminen, jos on normaali ruokavalio, sitä syö kyllä sen verran, että se riittää jopa siihen. Mutta sitten on eri juttu. Pitää muistaa nyt, arvoisat katsojat, on eri asia sitten, jos puhutaan ammattikehon rakennuksessa. Siellähän tarvitaan sitten lisää proteiinia, koska ne reenaa niin paljon. Eli siellä se on ihan ok lisää proteiinia, mutta tavallinen kuluttaja ei tarvitse sitä kyllä yhtään mihinkään. Erittäin hyvin saat energiajuoma mummoille. Kerppiset kananmuna unohtuu. Se on vähän sama kuin tuo kuntosalilla, kun pidetään vesipulloa. Mä oon hyvin harvoin pitänyt edes kesällä, koska tunnin reenissä niin ei siinä nyt niin janotuu, juo sen jälkeen. Eli mä en tiedä, miten ihminen on mennyt semmoisesti, että se hörppii koko ajan vettä. Eli silloin, kun itsekin oli nuorena ja reenalla, ei mulla tullut mielenkään mitään vesipulloja pitää mukana. Sitten joskus se kuntosali saattoi hanasta hörppää, silloin joskus oli vähän jano. Mutta nyt kun mennään kuntosaliin, koko ajan vesipullo. Jotkut menee siihen ja lukevat jotain lehteä ja juoksumatolla kävelee ja vesipullosta hörppii, niin en tiedä. Muoviihan siinä vaan tulee. Mutta toki jokaisen oma valintoja, mitä tekee. Mä sitä, jos joku haluaa syödä Vitaprota, niin syököön. Ja jos joku haluaa proteiini ostaa ja uskoo siitä jotain hyötyvänsä, niin näin tapahtukoon, mutta itse mä en kyllä sitä ymmärrä. Mä muistan silloin aikoinaan, kun mäkin harrastin, mulla oli pullwalkerit ja twisterit aikoina ennen kuntosaliaikaa, niin silloin tuli ostettua tuolta Wrangeltani proteiinijuomia, ja silloin se oli kyllä tarpeen, mä olin niin laiha. Ja oli vaikeaa sitä ruokaa saada sisäänsä, ja sitten mä söin sitä Formula 7, millä paino nousi. Mutta sitten kun mä sain painon nousemaan ja normaali painoiseksi, niin mä en sen jälkeen syönyt enää näitä proteiinivalmisteita ja näitä, koska mä koin, että mä tarvin. Mä sitten käytin sieltä maitoa ja sen kananmunia, jotka mun mielestä on kyllä parempi kaiken kaikkiaan. Ja halvempia. Kananmunat on kyllä ehkä paras proteiinin lähde. Että ei kannata noita juomia kyllä ostaa, ne on kalliita. Kananmunat on vielä paljon halvempia. Ja paljon parempia. Kananmunat on niin kuin käytännössä tehoruokaa niin sanotusti. Mutta sitten on eri asia, huippu-urheilija tai podari tai tämmöisen voimailija, nehän tarvitsee sitten lisäproteiinit, sen mä ymmärrän kyllä. Erittäin hyvin sanottu, että ylipainoiset ihmiset salilla napsuttelee proteiinia ja juo vettä 2 litraa ja väliä kuvia Instagramiin varten. Näin se on, näin se kyllä on. Näin se menee just. Et joskus ihmisillä on tärkeintä, kun ne menee kuntosalin jäsenyyden ja käy kaupasta hakea uudet kuntosalivaatteet. Eli se on se tärkein asia. Ja sitten tietysti juomapullo ja proteiini ja tosiaan sitten Facebook ja Instagramiin kuva. Mutta montako niistä sitten kävijöitä esimerkiksi vuoden päästä on? No uudestaan voi tulla sitten taas kun on joulun jälkeen, mutta mainonnan uhreja, se on totta joo.
Mua naurattaa, kun on personal trainerit, niin aina ihminen ei osaa mukaan reenata kuntosalilla, kun siellä on laitteessa ohjeet, mitä noudattaa niitä, niin ei ole mikään ongelma. Ja sitten jossain, kun näkee, että joku tekee jotain, niin se personal trainer seisoo siinä ihan selän takana ja melkein työntää kättä housuihin, että kun kyllä se olisi yksi tapa ainakin, että into reeniin loppus, kun menisit ekaa kertaa ja siellä tulisi joku siihen selän taakse ja suurin piirtein selästä pitää kiinni, että vahingossakaan vedä yhtään väärin, niin kyllä se into laantuisi mulla ainakin aika nopeasti. Et onneksi entisaikaan tuo salikulttuuri oli kyllä tervehenkisempää, että ei siellä höpisty lisäaineista ja ei ollut vesipulloja. Sitten kun kuntosalille menin, siellä oli niitä vanhoja jääriä niin sanotusti, ja niiltä sai kyllä sitten, jos tarvii jotain neuvoa, niin ne kyllä kertoo ja osasi kertoa, mutta ei ne tullut siihen tyrkyttää, jos et sä halunnut. Eli kyllä jollain tavalla mä itse tykkäsin, että entisaikaa tuo kuntosalireenikin oli terveempää, mutta se on mennyt tuohon rahastukseen, ja se maksaa paljon. Katja sanoi, että ne personal trainerit maksaa aika vielä uskomattomia summia. Ja tuossa on huvittavinta se, Katja, että meillä on personal traineri semmoisia henkilöitä, jos ei tietäisi, että ne on reenannut, jos ei tietäisi, että selässä lukee personal trainer. Eli siis oikeasti, että ei välttämättä ole sitä edes omaa kokemusta tuohon reenaamiseen. Se on luettu sieltä kirjasta ja opeteltu personal traineriksi. Mä en oikein tiedä sitten. Eli no toki eihän kaikista podareistakaan ole ohjaamaan muita, se on selkeää, mutta kyllä mä sanoisin, että kyllä, jos mä lähtisin vaikka keihästä heittää, niin kyllä mä kuuntelisin ennemmin Pitkämäeltä ohjaajalta tai Kimmo Kinnuselta, kuin semmoiset henkilöt, mikä on käynyt 3 kuukauden kurssin keihään heittoon. Eli kyllä mä kuuntelisin ennen mieluummin Kimmo Kinnusta ja Tero Pitkämäkeä tässä. Ja sama on vähän näissä juoksuissakin, että ootte sitten muuten huomannut tuolla yleisurheilussa, kun Ella Junnila hyppää yleisurheiluun, niin tuossa vähän joku aika sitten niin oli vielä sen äiti oli mukana siellä katsomossa antamassa ohjeita, tämä Ringa Ropo. Niin onko siellä tullut ryppy niin sanotusti treenirakkauteen, eli ei sitten äitin neuvot ole kuitenkaan ollut oikein hyviä sen Ella Junnilan mielestä, koska ei sen äiti ole enää siellä katsomossa. Eli jos muistatte, kun tämä Ella Junnila tuli niin kuin huipun tuntumaan, niin mä en muista kuka sitä valmensi, mutta kuitenkin sen jälkeen sitten tuli Ringa Ropo sinne katsomoon ja se oli antamassa ohjeita siinä. Ja nyt on Ringa Ropo sieltä hävinnyt katsomosta ja sitten Ella Junnila hyppää sitten jossain muussa valmennuksessa. Eli tämmöistä tämä on, että ei se tarkoita, että on itse ollut huipulla, että pystyy antaa hyviä ohjeita. Että se voi olla, että ne on vaan huonoja ne ohjeet. Tai en mä tiedä, huonoja, mutta ei ole riittäviä. Ja nyt erittäin hyvin sanottu, että tarkkana, jos sä haluat ohjeita Premier Fantasuun, niin ei kannata ehkä Katjalta kuunnella, koska Katjahan pärjää tuossa hyvin. Katjahan on niin kuin huipulla näissä peleissä, niin osaako se antaa sulle hyviä vinkkejä? Mm-hmm. Seppo Hovimestari, että ahaa, entäs Antti Pennasen tai Jukka Jalosen mahtavat jääkiekko-urat pelaajiin? Mutta hei, Seppo Hovimestari, en mä usko, että tuo Pennanenkaan on käynyt 3 kuukauden jääkiekkokurssia. Epäilen, että sillä on muuta taustaa. Katja sanoi niin, ja tuleeko siis sit liikaa holhousta? Kerpe, joo, ja laji kehittyy. Nyt Seppo, sä jauhotit itses. Sä sanoit, että entäs Esa Sievinen? Esa Sievinen oli Jani Siemisen faija, ja faijahan tuntee Jani Sievisen. Eli tämähän on siis paras systeemi, kun aloittaa urheilua, että siinä on joku vanhempi, koska vanhempi tietää nukkumiset, syömiset ja kaikki muutkin murheet. Et siinä mielessä tuommoinen isä-äiti-valmentaja on hyvä, jos on alusta asti mukana siellä. Mutta sitten jos se tulee myöhemmin kesken, niin sitten se ei enää toimi, niin kuin tuo Ringa Ropo mun mielestä. Mutta Seppo nyt veti maton itsensä alta.
Eli monestihan se on näin, että jos vanhempi tai puoliso valmentaa, niin se tuntee tämän valmennettavan hyvin, niin silloin se toimii. Mutta sitten jos taas ei tunne ollenkaan, niin se on eri juttu. Kerpe ja laji kehittyy. Seppo sanoi, tai Hanna-Maria Seppälän äiti. Seppo sanoi, että no, ulkonäkökortti on yksinkertaisesti typerä. Kukas näin on sanonut? Kukas sen kirjoitti? Onko tämä nyt sun oma ajatus vai sanoko se joku? Mä en tiedä, mitä se tarkoittaa ulkonäkökortilla, mitä se tarkoitti. Kerppelä, että oli ihan Pennasella loistavat apuvalmentajat. Ja hei, mitä sä puhuit muuten tuosta Antti Pennasesta? Sä sanoit, että onko se oma historia. Mäpä luen täältä. Pennanen aloitti jääkiekon Hyvinkään Ahmoissa, mutta siirtyi juniori-iässä Hämeenlinnan Pallokerhoon. Hän pelasi siellä viimeisellä A-juniorikaudella 2000 ja myös 5 SM-liigaottelua ilman tehopisteitä. Sitten 2001 palasi Ahmoihin. Eli onhan se Pennanen pelannut jääkiekkoa Hämeenlinnan Pallokerhossa, HPK på svenska. Sitten se on ollut nuorten päävalmentaja, eli onhan sillä pitkä ura jääkiekon parissa, ettei se mikään 3 viikon kurssi ollut. Kerpe olihan Pennas, niin. Sinilatkin sanoi, että naisten tennis ja beachvolley on kyllä jaloja urheilulajilla. Ai se sanoi, niin minä sanoin, että ulkonäkökortti on huono. Kyllä mun mielestä se nimen olemus, ei se ole Seppo ulkonäkö, että onko lihava, laiha vai pullea vai pitkä, vaan se ulkonäköolemus. Eli se on kyllä mun mielestä aika ratkaiseva esimerkiksi kuntosaliharjoittelussa. Kyllä mä sanoisin näin, että semmoinen, joka on sitä harrastanut, on parempi lähtökohta valmentaa kuin semmoinen, joka on käynyt 3 kuukauden kurssin. Seppo sanoo, että 150-kiloinen läskipaska voi tietää reenaamista 100-kertainen kuin joku podijuntti. No nyt sä vedät kyllä kärjistyneesti sen, että 150-kiloinen nettiseuraaja ei välttämättä kyllä tiedä, mutta nämä on näitä. Seppo nyt veti tuosta tommosen johtopäätöksen, missä ei ole taas mitään järkeä tuossa. Mutta kyllä Seppo, hyvä, kun sä meet kuntosalille, niin sulla varmaan on siellä sitten treenari, kun sä noin vähän tiedät siitä. Niin. Vai pitäisikö sun hommaa personal trainer? Mutta onhan tää pelannut tää Pennanen vai kuinka paljon. Eli toihan ei, Seppo puhuu tossakin täyttä paskaa. Eli se antoi kuvan, että tää Pennanen ei ole jääkiekon mahtava ura on sitten taas eri asia. HPK kuitenkin pelannut. Ja toi oli Hyvinkäältä ja tää on Riihimäeltä, nämä on niin naapurikunnan miehiä. Eli Jalonen on ollut liikuntatieteiden maisteri. Hän on esimerkiksi suorittanut yhteensä 45 opintopisteen laajuisen Suomen jääkiekkoliiton ylimmän lajitutkinnon, eli jääkiekon huippuvalmentajatutkinnon. Opetusministeriön hyväksymän valmentajan ammattitutkinnot. Maisteriksi valmistunut jälkeen on Ilveksen valmennuspäällikkönä.
Eli toisin sanoen on se Jalonen käynyt helvetinmoiset kurssit, ettei se ole mikään 3 kuukauden kurssi. Erittäin hyvin sanoitte, puhuiko Seppo itsestään, se voi olla kyllä. Sinillä nuoret salipunnertajat haluaa nopeita tuloksia ja sitten otetaan hormoneja ja kasvaa lihakset nopeasti. Omassakin kaveripiirissä on tätä touhuttu. Joo, se on nykypäivä, joo. Sepon mielestä on järkeä, mutta Sepon mielestä järkeä on tänään, että Englanti voittaa. Seppo, sä oot mahtavat jääkiekko-urat, mutta Seppo, miten se siihen vaikuttaa? Körpä Mikko Manner, Jussi Tapola ja Ville Peltola, eli ei päävelmet ja yksin pesää tee. Jussi Tapola on ainakin syönyt mustaa makkaraa, mä luulen. Olisiko siitä tullut sitten jotain? Mutta huomaatteko, tämä Seppo ei antanut yläpeukkuu, kun oli väärä aihe tekoälyn kanssa, ja nyt se purnaa tosta, että Seppo on taas pahalla tuulella. Seppo on varmaan eilen pelannut Ranskaa pitkävedossa, ja sinne on mennyt kaikki Kela-korvaukset saman tien, niin se on pahalla tuulella nyt. Ja tänään se tietää, ettei se nousua voi tehdä, koska jos se pelaisi, se pitäisi pelata sitten Argentiinaa, ja kun Englanti tänään voittaa, niin ai että sitä kiukkuu huomenna sitten. Mä en muuten tiedä nykyisin, jos noilla Kelarahoilla pelaa tuommoisia pitkävitoja, niin ottaako ne huomioonko ne sitten jossain esimerkiksi asumistuesta tai jossain noin pelit. Toimeentulotuessa varmaan varsin huomioidaan, mutta sitä mä en tiedä sitten, jos saa työttömyyskorvautta, vaikuttaako se siihen. Kerpeät ilmeisesti Englannin kannattaja huligaani. Ei, kyllä Seppo on Argentiina. Seppo on semmoinen aikalainen, että se on samaa mieltä aina kuin enemmistö. Siniläkki, sä huomasiko runnari Itiksen tämän päivän uutisen, joku 8-vuotiaan päällä oli kaadettu syövyttävää putkenavaa ja saanut vakavia vammaa. En ole huomannut. Kyllä tämä maailma on sairas kyllä, että voi jumala. Kyllä lapset pitäisi jättää rauhaa. Mä en ymmärrä että tämmöistä tapahtuu koko ajan. Katesat, eikö Pete sanonut, että voitot vaikuttaa toimeentulotukeen, mutta ei kai ne työttömyys- tai asumistukeen vaikuttaa? Okei, joo, mä en tiedä. Kerpelä, no jaa, onhan sitten hieno mies, anteeksi Seppo. Ja Seppo sanoi, että äijä menee kyllä ihan solmuun ja menee henkilökohtaisuuksiin, kun tajuitte, että no joo. Oliko se nyt Seppo henkilökohtaisuuksiin meneminen? Eli kyllähän mä tiedän, että et sä ole Kelan asiakas. Se oli huumori, Seppo. Vai oliko se sitten noin herkkä paikka, en minä tiedä. Mutta kyllähän mä tiedän, että et sä Kelan asiakas ole. Mutta Seppo veti tästä nyt sen, että mä menin henkilökohtaisuuksiin. No joo. En mä tiedä, menikö mä nyt siinä solmuun. Siniläkkäiset tekijät saatu kiinni. Toinen oli 14 ja toinen 17. Ja poliisi kaunistelee juttu, että ei ole ihan ymmärretty seurauksia uhrille. Joo. Seppo on joka kerta kiukuttelukorttimies. Mutta se Seppo, se pitää paikkaansa. Sähän kiukuttelet aina. Etkä se nyt... No kysytään, muuten Satti saa vastata tähän. Voi olla, että mä oon käsittänyt väärin. Sähän kiukuttelet, että tänä yläpeukkuu, kun on väärä keskustelu tekoälyn kanssa. Sähän olisit vaan voinut senkin sitten kuitata sillä, että sä et yksinkertaisesti vaan anna yläpeukku, mutta sä halusit mainita sen, niin sehän on selkeä kiukuttelu.
Mä oon Seppo vähän niin kuin tekoäly, että mähän en siis, mulla on ei tunteisiin meidän lähetykset, että mä vaan vastaan määrätietoisesti. Kiukutte. Jos tuo kirjoitusvirhe tuo. Noin. Joo, mä laitoin tuohon kyllä lähes aina, ei runnari kestänyt väärin. Mä laitoin Sepollekin vaihtoehtoon, kysy tekoälyltä. Kaitasan Sinilaksien tekijä varmaan Venäjä Reiska. Niin, nyt Katti vähän hätäinen on tämä johtopäätös, mutta ei välttämättä väärä, mutta vähän kyllä hätäinen. En osaa tohon sanoa. Ei. Seppo sanoi, että on siis eri mieltä siitä, että pitääkö valmentaja näyttää tämän podarit, ja niin yhtäkkiä kyse onkin jostain 3 viikon kurssista. Tuo ulkoinen olemassa sen perustajan valmentajakyky arvointi. Mähän sanoin sulle, että on vähän eri juttu, jos on semmoinen näköinen, että on reenannut tai sitten on 3 kuukauden kurssin käynyt. Mähän sanoin Seppo tämän. Mutta sä et sitä sitten kuunnellut, sä vedit taas johtopäätökset liian hätäisesti. Kato jälkilähetys, Seppo. Eli mähän sanoin nimenomaan, että se on vähän eri asia, jos näyttää ulkoisesti siltä, että ei ole itse tehnyt ikinä mitään. Että 3 kuukauden kurssilla personal traineriksi. Ja se on nykypäivän ihan mahdollista. Kysytään Seppo, en mä tässä kyllä väärässä ole. Mutta sä vedit taas yhden asian, vaan sä hajotit mun vastaukseni tuossa juttuni. Kuinka nopeasti esimerkiksi voi personal traineriksi kouluttaa kuntosalille? Suomessa personal traineriksi voi kouluttautua nopeimmillaan noin 3-6 kuukaudessa työn ohessa suoritettavilla monimuotokoulutuksilla. Tarjolla on myös pidempiä, noin vuoden kestäviä ammatillisia. No en mä kysynyt mitään pidempiä, mä kysyin, että miten lyhimmillään voi kouluttautua personal traineriksi. Lyhimmillään voit valmistua noin pysyvästi 1-2 kuukaudessa suorittamalla intensiivisen verkkokoulutuksen omaan tahtiisi. Eli toisin sanoen pelkästään tietokoneella istumalla ja tekemällä netissä verkkohaastattelua. Kyllä, lyhimmillään täysin verkon välityksellä ilman lähitapaamisia tai käytännön näyttökokeita kuntosalilla. Monille työnantajille pelkkä verkkokurssi ei kuitenkaan riitä töitä hakiessa. No sitähän mä en kysynyt, mikä riittää, mutta periaatteessa kukaan vaan voi netissä tehdä 1 kuukaudessa itsensä personal traineriksi. Periaatteessa kyllä kuka tahansa voi, koska personal trainer ei ole lailla suojattu ammattinimike, kuka tahansa voi kutsua itseään PT:ksi vaikka kokonaan ilman koulutusta. No mä en kysynyt, että kokonaan ilman koulutusta, mä kysyin, että missä lyhimmillään voi koulutuksen ottaa. Lyhimmät sertifioidut koulutukset voi suorittaa täysin etänä esimerkiksi INTENSIVEPT:n tai Online Academy Finlandin kaltaisten toimijoiden kautta. Nämä kurssit voi käydä kokonaan omasta tahdistaan verkossa, jolloin aktiivisella opiskelulla todistuksen voi saada muutamasta viikosta, noin 1-2 kuukaudesta. Hei. Eli toisin sanoen henkilö, joka ei urheilu mitään, ei juonut koko ikänsä kaljaa, voi yhtäkkiä jollekin personal trainer. Kyllä, teoriassa kuka tahansa voi ostaa verkkokurssin ja saada todistuksen taustastaan riippumatta. Tätä mä Seppo hain tässä, ja nyt mä tekoälykin kertoi sen asian. Tätä mä niin kuin hain tässä, jos et sä muuten ymmärtänyt, mitä mä sanoin.
Tämä oli se juttu. Eli ei tarvitse olla minkäännäköistä taustaa urheilua, että voi vain verkkokurssin tehdä ja personal traineriksi kouluttautua. Ja sitten kuntoiselle, jos on tarpeeksi hyvä työhakemus, tekee vaikka tekoälyllä, niin kyllähän sinne pääsee. Ei siellä mitään ole, niin kuin poliisikoulussa oli ennen, että piti nostaa penkissä jotain määrättyjä määriä tai muuta, niin ei tuolta semmoista kyllä ole. Tarpeeksi hyvät puhelahjat, niin eli nyt et saanut Seppo väännettyä tätä eri suuntaan tuota juttua, eli näin siinä kävi. Sillä jälkeen Katja Juu ei koskaan jutun kaunista ja tekijän nimiä eikä julkaista saa kommentoida. Katja pihalta löytynyt valmiita polttopullojakin. Molotovin koktailia. Joo, onhan noita tehty iät ja ajat. Nuoret kokeilee kaikenlaista, mutta onhan toi niinku epämiellyttäviä tommosia juttuja sitten käytännössä toteutetaan. Vaan tämmöinen. Nythän ei ole vähän aikaa ollut sitä, että noita niin kuin, kalliita autoja olisi naarmuteltu mitenkään erityisesti. Onko tämä sähköautopuumi nyt tehnyt, että sähköauto ei naarmuteta? En tiedä, mutta jotenkin se puumi ei nyt ollut vähän aikaa. Nyt kun mä sanon, niin varmaan on nyt taas sitten tänä kesänä. Seppo on nyt vastannut useilla eri nimimerkin näköjään. Vilpin mahdollisuus tässä ei ole täysin poissuljettu, Seppo. No joo. Mutta Satti tietää, ei kai se sen kummallisempi. Paitsi yhtä asiaa Satti ei tiedä, koska mä en kysy sitä. Tänään Englanti voittaa, Argentiina ei pärjää. Ja sitä mä en kysy, koska se on turhaa kysyä. Eilen kun kysyin sen Ranska-Espanja, niin oli muuten aika tasainen äänestys, todella tasainen. Mutta tänään se ei ole, niin mä en kysy sitä. Täällä on vähän liikaa näitä Messi-faneja niin sanotusti, niin turha kysyä sillä. Ja mulla ei ole Englannissa semmoista mitään kanefanitusta, mutta tämä Kerppenihän sanoi, että mä seuraan Premier Fantasy. Ei Premier Fantasy, vaan Premier Leaguea, niin voi pitää paikkansa. Se voi pitää paikkansa. Eli mä en kiellä tätä. Tässä voi saattaa olla tämmöinen joku halu siihen, että Englanti olisi sitten Espanjaa vastaan. Mutta sitten kun on se peli, niin sitten on vaikeaa kyllä sanoa, että kumpi voittaa. Koska Espanjahan nyt on selkeästi paras joukkue ollut täällä kisoissa. Pystyisikö Englanti sitten kaatamaan? Argentiina ei pysty kaatamaan Espanjaa. Senhän me tiedämme kaikki. Argentiinan pelillinen joukkueen taso ei riitä, niin kuin ei Portugalikaan riittänyt. Mutta Englannista en tiedä sitten. Sinilläkin sanoi, että tuli tänään grillattua Kaaslerin tarjouksessa S-Marketissa 5,90 kilo kotimaista possua. Joo, mulla oli siis ajatus, tuossa oli viimeksi puhetta siitä, että olisi tämä hernesopa itse tekisi, mutta mä kävin kaupassa, niin kyllä mä tulin katuma päälle, että ei johdu siitä, että mä viittisi sitä tehdä, mutta toinen asia se, että kyllä se semmoista sitten piereskely on, että en mä jaksa. Se piereskelykin on pirun rasittavaa loppupeleissä. Että jos silleen tulee, niin kun syö jotain hernesoppaa, niin pieru tulee holo, niin ei se ole kyllä kiva. Eli ehkä mä unohdin sen hernesopan sen takia, että en jaksa piereskellä vaan. 6 ääntä vaan tuli. Ei ole tälle porukkaa enää paljon paikalla, että siitäkö Ai sä menet, Seppo menee katsomaan, kun Orpo on saatu A-studio esille Kolosta, hyvin uutisiltaan kaikille. Joo, en mä tiedä Orpoa, mutta kyllä tässä voisi kohta lähteä valmistautumaan tuohon jalkapalloon, että tunnin päästään se alkaa. Eli onhan tässä höpötelty nyt ja äänestyksiinkin tuli 7 vastausta.
Katsotaan äänestyksen tulos. Tässä tuli, että kiukutteleeko Seppo? Ei, runnari on käsittänyt väärin, 42%. Kyllä lähes aina 29 ja kysy tekoilut 29. Eetu sanoi, että yritin tuossa 2.30 hakea pelioluita lähikaupasta, niin ei oluet kauppaa. Latviassa kuulemma myyvät vaan 20 asti, enpä tiennyt. Okei. Erittäin hyvä, tuli hyvä hernesoppaa. Silläkin niissä oli päiväys tulossa, niin myyvät halavalla. Joo, eiköhän me lähdetä valmistautumaan kilpailuihin, jalkapallokilpailuun. Ja huomenna aamuna sitten katsotaan, kuka viimeisenä nauraa. Se parhaiten nauraa, joka viimeksi nauraa. Pitäisikö mun tehdä kuvake jo, jossa hävettää, kun uskoin englantiin, vai teekö mä kuvan, missä mä oon rintakaarella? Tää vielä täytyy miettiä tänään, mikä on aamun kuvake. Mutta aamun lähetys tulee taas tuonne Pohjanmaa-kanavalle. Eli vaihdellaan näitä aina keskenään näitä, niin YouTube tykkää, kun ei tule liian usein näitä videoita samalle kanavalle. Joo, kiitos kaikille ja mukavaa pelin odotusta. 3 tuntia tässäkin meni, että heilahti.